Oikein hyvää keskiviikkoiltaa ja tervetuloa seuraamaan EHOKI SM 2023 turnausta. Tosiaan 32 parasta joukkuetta jäljellä, kun tänään päästään sukeltamaan playerin lätkän ihmeelliseen maailmaan. Mä oon Peter Torpeid Raittola, tänään täällä selostamassa studiossa mun seurana Iiro Irspekalli. Iiro, mielenkiintoinen ilta tulossa. Konsolilätkän Suomen mestaruudesta siis pelataan, 6v6 mennään. Ja ensimmäiset matsit tuosta Round of 32 parhaan joukkojen välistä niin tulossa. Minkälaisilla fiiliksillä, minkälaisilla odotuksilla ilman matsia kohti? No kiitos Petro, oikein mukava olla täällä sun kanssa tänään nauttimassa konsolikiekosta. Ja tässä on taas tovi mennyt, että ollaan selostuskopissa ollut, tai toisaalta me ei olla koskaan oltu keskenään selostuskopissa, että kerta se on ensimmäinenkin, mutta... Totta. Erittäin hyvät fiilikset on tänään kyllä, ja oikeastaan päästään heti aika tiukkoihin kamppailuihin käsiksi. Juurikin näin. Gunners HC vastaan tohtorit. Gunners HC siidillä 24, tohtorit sen sijaan siidillä 9. Varmaan kohta saadaan noin joukkueidenkin kuvat tuohon ruutuun, tai käydään katsomassa päivän matseja sitä ennen, mutta yleensäkin voidaan siinä mielessä vähän puhua, että mikä se joukkueiden matka on ollut tähän pisteeseen. Mutta mielenkiintoinen ottelupari varmasti. Ja tuossa oikeastaan näkyykin vähän noita tämän kierroksen jo tuloksia. Onko siellä Iiro jotain, mikä pistää silmään? Itselle ehkä snadisti noi hyvin yksipuoleiset kuitenkin lopputulokset suuremmassakin osassa noista paras viidestä ottelusarjasta. Joo, se tietysti tässä on niin kuin vähän, nyt kun Suomen mestaruusturnauksesta puhutaan, niin tässä on aika monen kerroksen väkeä tällä hetkellä. Et tietysti terävin kärki ja on todella kova, ja sitten on pro-jengejä ja sitten elite-jengejä ja sitten on vähän vähemmänkin vielä pelanneita, että yleensähän ne elite-jengit sieltä sitten kaikkein eniten pelanneena niin aika helposti sitten kuitenkin näin niin kuin harrastajien pelaaja hoitelee, ja Gunssihan sieltä kutsulla tuli ykkössiidillä sisään, että ihan mielenkiintoista nähdä, että minkä näköisellä peli-ilmeellä nekin lähtee kauteen sitten. Niin, kyllä. Ja tietyllä tavalla varsinkin noista, jos katsoo noita joukkueita seedille, voisi sanoa ehkä jopa 11-12, niin kyllähän se turnaus tietyllä tavalla vasta alkaa näistä playereista. Että runkosarjat on pelattu alta pois ja nyt sitten mennään. Guns kutsulla, ja tuossa on monta haastajaa, voi hyvin heittää Horetsi Tunnel Visionit. Mikä sun oma veikkaus? Jos tuosta pitää katsoa, en pyydä nyt tällä kertaa kysyä, että kuka voittaa, mutta enemmänkin, löytyykö mustia hevosia? Kehen kiinnittää katseja tässä playereiden aikana, jotka voi nousta sieltä yllättämään noiden ehkä kirkkaimpien siidien ulkopuolelta? Niin, no tavallaan tohtorit on kyllä niin kuin omat kyntensä tässä nyt niin kuin näyttänyt, ja tietysti otukset on aina ollut kova näissä Suomen mestaruusturnauksissa, että muistaakseni viime vuonna aika kovaa yllätystä viritteli, ja katsotaan miten pitkälle tänä vuonna riittää hommat, että nyt 3-1 sarja voitto taas No Namersia vastaan, että taisi olla jopa No Namers vanha Hana HC, että ihan pelimiehiä siellä on ollut vastassa. Kyllä, ehdottomasti. Siinä on varmasti yksi mahdollinen yllättäjä. Mutta katsotaan, miten playerit lähtee rullaamaan ja nähdäänkö minkälaisia yllätyksiä millekin kierroksella, kun siinä tosiaan viimeisimpiä tuloksia. Kuten tuossa vähän puhuttiinkin, aika yksipuoleisia osa. Tunnel Vision on ottanut siellä omansa, se ei yllätä ketään. Muuten herättääkö mitään ajatuksia nämä tulokset tältä kierrokselta tähän mennessä? No, eipä oikeastaan, että siellä on näköjään Project X ja Poggers pelannut aika tasaiset matsit kuitenkin. Että heidän tässä alun perin piti tässä slotissa olla pelailemassa, mutta erinäiset sottumukset sitten toi meille tämän ottelusarjan, mikä tänään nähdään, niin ruutuun, ja siellä on ainakin ollut aika tiukkaa peliä, ja mun mielestä Sika on kanssa aika mielenkiintoinen joukkue, vaikka onkin tuolla nyt hävinnyt, mutta viidenteen peli on menty Arctictiin vastaan. Tiukka vääntö ehdottomasti ollut. Saadaan vielä tosiaan joukkueiden väliset vertailut runkosarjan puolelta. Tosiaan Gunnarsson pelasi gruupissa 4, oli siellä 4. 18 matsista 11 voittoa, 6 tappioa, sen tien tohtorit oli gruupin 3. 18 peliä, niistä 15 voittoa ja 3 tappiota. Ja kyllähän siellä itse asiassa Gunnarssilla vielä yksi jatkoaika tappiokin siis oli.
Joten tohtorit, kun oman gruppinsa kakkonen, niin nyt sitten vähän kovemmalla siidillä näitä playereita kohti. Mitäs ajatuksia noi joukkueiden runkosarjat herättää noin statsien perusteella? Joo, kyllä mun mielestä Gunners otti kyllä siinä, niin kuin mitä oli lohkovaiheessa otettavissa. Et nelossia siellä on kuitenkin Horetsi, Arctic ja Reality Check lohkossa, että ei siellä nyt ihan hirveästi parempaa siidiä ollut kovin helposti tarjolla. Ja sain jopa itse kunnia heitä vastaan tuossa runkosarjassa muutaman matsin pelata. Joo, se mitä mäkin kattelin noita Gunnersin runkosarjan matsia, niin joo, oli kyllä kaikkia muita vastaan pystynyt haastamaan. Mutta mitä puhutaan sitten no juurikin noista Hornets, Arctic, Reality Check, mitä se niin sanotusti lohkossa oli, niin olihan siellä aika kyydit kyllä saatu. Että tietyllä tavalla ehkä vähän herättää sitä kysymyksiä, nyt tullaan tohtoreita vastaan, joka oli kuitenkin, jos se väärinkättänyt, viime ESL-kauden pro-sarjan voittaja. Ei siinä mitään Gunnarsilta mitään poisottamatta, mutta Liten pronssilla. Hienosti meni siis heiltäkin oman sarjansa kausi, mutta kuitenkin sarjatasoa alempana, niin miten pärjää nyt sitten tänään tohtorit vastaus on mielenkiintoinen nähdä. Tohtorit on tosiaan siis oman gruppinsa kakkonen, siellä pelasi Polski Boys, Golden Knights ja Roots Gaming, ja se mitä niitä matseja vähän tuloksia tsiigailin, niin joo, kaikille noista mainituista oli yhden matsi hävinnyt, mutta muuten oikeastaan hoitanut oman hommansa niin sanotusti mallisuorituksella, joten eipä tosta paljon enempää voi pyytääkään runkosarjasta. Ei ole, ja Polski Boys tuossa kolmoslohkossa aika mielenkiintoinen joukkue kanssa, ketä sen oli voittanut, että katsotaan mihin saakka ne pojat sitten tässä turnauksessa pääsee. Kyllä, Gunnersilla tosiaan Aaron Jobeits, Lottise Watson, oikein jahaha ja Jakuu maalissa. Sen sijaan tohtorit Harlovi, Dillinger, Ristimäki, Ojala, dominointi ja Stammer tolppien välissä. Saadaan kohta tuossa varmasti vertailua pelipaikkakohtaisestikin, ja kyllä sieltä hyvin näkee vähän sitten, kun päästään sinnekin asti, että vähän noiden joukkueiden eroja, varsinkin tohtoreiden maalimäärät, ja ensinnäkin syöttömäärät runkosarjassa oli kyllä aikamoisia. Nouseeko tuolta sulle esiin semmoisia pelaajia, joita tänään kannattaa eritoten tarkkailla? No aika mielenkiintoinen juttu, etenkin tuo puolustuspää tuolla Gunnersissa on melko tuttu itselle, ja tässä on nyt oikeastaan, Zonikin on vanha hyökkääjä ja taisi jopa Gussis olla varamies tuossa ja aikaisemmilla kausilla muuten. Et en ole ihan hirveästi häntä noissa puolustushommissa nähnyt ennen kuin itsekin oli pelaamassa heitä vastaan. Ja aika hyvin meni, että nyt nähdään, että miten pojilla sitten pysyy homma kasassa, kun tohtorit tulee vastaan. Juurikin näin. Siinä haaste kyllä varmasti heitetään, mutta kaverit on varmasti kyllä sen valmis ottamaan, kun päästään sitten keskushyökkäjiä vertailemaan. Jobeits vastaan Dillinger. Kummatkaan nyt välttämättä joukkueessaan ollut tuossa maalitilastoissa niitä kantavia voimia, mutta ihan solidit kyllä pisteet noista 18-16 matsista, mitä nyt on runkosarjan aikana päässyt pelaamaan. Ehdottomasti, ja itse asiassa aika yllättävän vähänkin on jopa Aleksi Kinnusella noita pisteitä tuossa, että siihen nähden, että kuitenkin aika tavallaan tuossa runkosarjassa nyt maaleja tehnyt, että 86, niin on onnistunut kyllä olemaan kiekosta irti oikeaan aikaan näköjään. Kyllä, mutta toisaalta kun kohta päästään tuohon laitureiden vertailuun, niin siellä laidolla on sitten lapattu niitä maaleja hänenkin vierellään oikein urakalla, että ei se välttämättä oikein kerennyt maalin tekoa sitten. Joo, siinä on tavallaan tuossa Jobeus ollut puolismaalissa mukana ja sitten Dillinger on vähän vähemmässä. Että aika paljon niin isommassa roolissa on selvästikin Jobeus ollut. Totta. Ja tästä päästäänkin nimenomaan sitten laitahyökkäjien statseja vertailemaan. Siellä Harlovilla 30 maalia, Ristimäellä 22 maalia 18 peliin. Vaikkakin pakka sanoa, että kyllä Aaron siellä otti se vaan ihan samalla tavalla tuolla Gunnersin puolella, niin laitahyökkäjät, niin ne maalit on tehnyt 18-16, joten ei se nyt mitenkään kalpene. Sielläkin kuitenkin Aaron se vähintään maali per matsi painanut menemään. Mutta kyllä sekin, mikä omaan silmään ainakin pisti, oli, että noita tohtoreiden syöttömäärätkin laitureilla hyökkäjillä ja oli siellä vielä dominoinnillakin varmasti, mikä nähdään kohta, niin aikamoisia syöttömäärät, kyllä se kiekko liikkuukin pelaajilla, kun niitä maaleja tehdään. Ehdottomasti, ja kyllä siinä tietysti tietynlaista kiekkokontrollia ja hallintaa siihen peliin odottaa, kun kaverit kuitenkin ensi kaudelle lähtee sitten ECL:ään, niin elitepaikka takataskussa, niin olisi se tietysti pieni katastrofikin, jos
jos näin EHSM:n pudotuspeli alkuvaiheessa, niin rupeisi homma yskimään. Niin, juurikin näin. Että tietyllä tavalla pitää pystyäkin näyttää tässä vaiheessa, ja pitää pystyä vähän näyttää tässä turnauksessa, että sitä homma rullaa, ja mitä sieltä hihasta löytyy. No, mutta jännä nähdä. Mutta oikeastaan omalta osalta, mitä tuosta nyt laitehyökkäistä vielä voi kiteyttää, niin sieltä ne niin kuin henkilöt, joita tänään ehkä katsoo, ne aika pitkälti löytyy. Että kumman hyökkäys on sitten vahvempi, niin sen kohta aika näyttää. Mennään puolustajiin vielä nopeasti, kohta varmaan matsikin on valmiina alkamaan. Mitäs se herättää Iiro ajatuksia? No siinä tietysti tuossa on nyt vähän tohtoreiden puolustus, niin on enemmän ollut tuossa pisteitä tekemisessä mukana kyllä, että tietysti selkeästi antaa semmoisen fiiliksen, että taustalta tulee kyllä tulitukea tarvittaessa, että ei ole ihan pelkästään sitten kuitenkaan niiden laitohyökkäjien varassa se peli, että uskoisin, että nähdään viivan kautta vähän enemmän pelutusta, ja sitten taas Gunnersilla niin näyttää olevan vähän tuommoinen puolustavampi puolustaja, ja sitten taas Zoni on siellä vähän enemmän hyökkäyspäässäkin touhun. Juurikin näin. Katsotaan, kuinka vauhdikkaita hyökkäyksiä sitten Gunners saa aikaan, ja minkälaisia vastahyökkäyksiä päästään lähtemään, kun vielä maalivahdit ennen kuin kohta päästään matsia kohti. Tosiaan Jakola 80,4 torjuntaprosentti päästettyjen maalien keskiarvoisen 2,33, kun Stammerilla sitten taas 84,7. Vastaavasti päästetyt maalit 1,69. Kummallakin ihan mukavasti nolla pelejä kuitenkin runkosarjasta. On jo ehdottomasti, ja jos tänään Jaakko pystyy samalla torjuntaprosentin pelaamaan kuin tuossa taulussa on, niin voi jopa taistella tänään enemmän kuin yhdestä voitosta. Aika paljon on kuitenkin tämmöisissä peleissä, missä lähdetään vähän alta vastaan, niin se heikommassa asemassa olevan joukkueen maalivahdilla, niin sillä on aika iso osa siinä, että miten se homma lähtee käyntiin. Joo, ja kyllä varmasti siinä mielessä, kun Gunners lähtee pienenä altavastajana tähän ottelusarjaan, niin noiden pelien alut, ne on kyllä tärkeät. Sillä on suuri ero päästä kuitenkin pelaamaan siitä niin kuin johtoasemasta versus takamatkalta. Ehdottomasti, ja se, että jos tohtorit siihen heti ensimmäiseen peliin se pari-kolme maaliin räpsäyttää siihen, niin voi aika hikinen iltapuhde tulla, ja sitten sen paketin kasaaminen uudelleen tuleviin peleihin, niin on aika haastavaa, koska tässä nyt koko sarja pelataan putkeen kaikki 5 peliä ja ei ole paljon taukoja pelien välissä. Se on ihan totta. Paras 5. ottelusarja siis kyseessä, kun siitä pikkuhiljaa ruvetaan pääsemään matsia kohti. Tosiaan tohtorit vastaan Gunners HC. EHK SM 2023 pudotuspelien paras 32 kierros, 32 parasta joukkuetta siis enää jäljellä. Ja hiljalleen. Mihin loppukaan, että ennen kuin lähdetään itse matsiin, ja oikeastaan siitä se pikkuhiljaa jo lähtee, joten jätetään loppukaan, eli ei kun kiekkoa jäähän ja peliä kääntiin. Dillinger kiekassa, Ristimäki, eli sitten punaisessa, tohtori valkoisessa sitten vuorostaan Gunners HC. No, mielenkiintoista nähdä kyllä, että mitä tämä peli tästä lähtee käyntiin, että odotan kyllä tohtorilta aika dominoivaa esitystä, mutta kyllähän ainakin oma sydän aina niin kuin altavastajille sykkii, että toivoo, että saisi muutamat maalit tähän alkuun ja saataisiin oikein kunnon tiukka kamppailu aikaisemmin. Kyllä, jännä nähdä, että lähdetäänkö kuinka paljon kyttälemään vai pistetäänkö oikeasti kunnolla niin sanottu kaasua heti alusta. Lotisepa siellä vasemmassa vaiheessa kiekossa, jopetsi sitten keskelle, mutta se päättyy paitsi jo se peli. Näyttää oikeastaan nimenomaan, että kuinka aggressiivisesti pistetään painetta, kuinka pitkältä lähdetään prässäämään, minkälaista peliä nähdään joukkueelta. Olisin kuviteltu, että Gunners kuitenkin pyrkii välttämään sitä nimenomaan, että tohtorit pääsisi siihen johtoasemaan, koska tohtoreiden tason joukkue pitäisi kyllä sitten pystyä pitämään sitä johtoasta ja pitämään sitä kiekkoa ja suojella sitä johtoasemaa. Varsinkin jos haluaa ensi kaudella näyttää jotain elitessä, niin se pitää olla se osaaminen hallussa. Ehdottomasti, ja se tietysti, että tohtorit on tossa nyt tossa kuitenkin se 4-5-6 maalia räpsäyttänyt joka peli, ja jos saman tempun tekee tässäkin, niin kyllähän sillä matsit aika helposti pitäisi ainakin kotiin tulla. Kyllä, kannassa pikkasen painetta pyörittyäkin tuolla tohtoreiden päädyssä. Pelikatko, ja siitä aloitus pysyy tohtoreiden kenttä puoliskolla. Aloitusvoitto Gunnersille. Ei lähde vielä kiekosta. Nyt toimittaa kiekolle. Kyllä se siellä kimpoilee, mutta ei siihen pääse kukaan kuitenkaan Gunnersin välistä
tai pelaajista väliin. Ja nyt sitten nähdään vuorostaan, mitä lähtee tohtorin hyökkäys nopeasti. Ja lähtee siitä ja saman tien helähtää. Ei sinne kauan nokkatui se, kun Ristimäki suoraan syötöstä lataa yläkulmia. Kyllä tässä nähdään se tohtorien vaarallisuus. Se on vaarattoman näköinen tilanne siellä vielä oikeastaan tohtoreiden päädyssä, mutta niin vaan nopeasti se kääntyy. Ja ykköselän lähtee ja sinne helähtää. Joo, viiva ylitys ja tuommoinen kahta vastaan hyökkäys oikeastaan. Ja yllättävän paljon sai tilaa siihen keskustaan, että pääsi sen Van Timerin vetämään. Joo, hetken aikaa näytti, että siinä vielä vaiheessa, kun lähti tohtoreiden päädyssä, niin Gunners on vielä tietyllä tavalla ihan ok pelin alla, mutta kun keskialueelta tultiin, niin sitten oltikin jo pari luisteluputkoa jäljessä, ja niin vaan jolla yksilösuorituksella päästään siitä keskusta läpi, ja näin, tohtorit yhteen olla, ja tämä on ehkä nyt sitä pahinta myrkkyä kuitenkin sitten Gunnersille, kuin mitä olla ja voi. Nyt ollaan saman tien siinä tappioasemassa, ja tästä saa kyllä tohtoritkin sitten varmasti vähän boostia, koska täällä on tulossa seuraavaa tilannetta, sitten kuitenkaan aivan päästä vetämään. No, mitä keksi sitten Dillinger, sentteri siellä maalin kulmalla, ei saa oikein vetoa lähtemään, John kiekossa saa pelata Jahan kautta, ja pikkasen ehkä nyt sitten myös Gander rauhoitettua, ja pääsekin sitten hyökkäyksen, mutta se kyllä keskialue kilpistyy, ja niin pääsee vuorostaan sitten taas tohtoritkin kiekkoon, vaikka vähän mennään nyt puoli ja toisin, kumpi tästä nyt pääsee sitten hyökkäystä rakentamaan. Joo, ja siinä näyttää tohtoritkin vähän, että ottaa tuosta puolustuksen aika tiukasti, että viisa jää seiso siinä omalla viivalla, ettei selkeästikään mitään riskejä ole lähdetty ottamaan. Että pelataan oma pää varmasti ja tehdään maalit paikoista. Juurikin näin. Ristimäki kiekossa. Ei tiputa Tominoille, vaan pusketaan sinne päätyyn asti. Sinne yrittää ensimmäisenä kuitenkin Harlamin, mutta ei kerkeä. Ja niinpä pääsee lopulta sitten Gunners, kuitenkin kiettää Lottisevan nopeasti Jopetsi kautta. Mitä keksii Aarons? Sieltä tulee John Vaudista laidalta, mutta hyvin kyllä karvataan kiekko pois. Hyvin karvataan kiekko pois Tominoinnin toimesta. Vetäsee jarrut, odottaa sitä pakkikaveri Ojalan. Ja nyt lähtee sitten tämä pyöritys. Tämä nähtiin kyllä niitä statsiakin perusteella, että kyllä tykkää tohtoritkin sitten ottaa se vauhdin, pyörittää sitä kiekkoa niillä pelaajilla. Ja tässä voi olla haaste kyllä. Haaste Gunnersilla, miten tuo saadaan estettyä. Taas tulee tohtorit, mutta tällä kertaa tuo hyökkäys kyllä kilpistyy. Yhtyy pakkeihin ja niin pääsee vuorostaan Gunners vastahyökkäykseen, mutta eipä siitäkään sen enempää ja kerrottava. Joo, aika tämmönen odotetulainen peli on mun mielestä ollut tähän mennessä, että selkeästi Gunners lähinnä vastahyökkäyksiä tässä yrittää saada aikaiseksi ja eikä oikeastaan tohtoritkaan nyt oikein mitään myllyttämään ole alkanut, että katsoo aika rauhassa ne maalipaikat ja hyökkäyspaikat. Aika rauhallisen oloinen peli. Joo, mutta ei pitäisi kyllä tohtorillakaan niin sanotusti minkäänlaista safetyä vielä pelata tai mitenkään muuten yritetä sitä johtoasemaa sen enempää suojella, vaan kyllä tosiaan aika reteesti lähdetään hyökkäyksiin, kun kiekko vaan saadaan. Niin kyllä tästä tietynlaista semmoista Hawaii-kiekkoa tällä hetkellä pelataan, mennään puolin ja toisin päädystä päätyy, mutta ehkä semmoista vaarallisimmat maalintekopaikat kuitenkin kummallakin on viimeisimpi hyökkäyksi jäänyt vielä tekemättä, kun miinus toisella minuutin verran tätä ensimmäistä erää vielä pelaa, mutta Harlovi kuitenkin se maalintekana kiekossa. Mitä saa sekin sitä pyöräytettyä, että se maali eteen saa, mutta kiekko Aaron sille ja taas mennään toista päätyä kohta. Joo, ei ole oikein päässyt kontrollissa Gunners tonne tohtoreitten alueelle, että ei oikein päässyt rakentelemaan itse asiassa. No siellä ollaan taas maalitekijässä edessä pahan teossa, mutta eipä siitäkään maalia. Maalia sitten lopulta synny ja näin ensimmäinen erä pelattu, kun tohtorit johtaa 1-0. Joo, hyvä erä oli mun mielestä. Ihan voi sanoa melkein jopa molemmat joukkueet, että tietysti Gunners varmaan olisi toivonut, että olisi yhden maalin johtanut tai peli olisi tasan tämän alun jälkeen, mutta onhan tämä nyt aika kelpo suoritus kuitenkin, että 1-0 tappi on vasta tässä kohtaa ja nyt näkee vähän sen vastustajan vauhdin ja nyt pystyy sitä omaa peliä sitten lähteä rakentamaan, että miten, missä ne tohtori heikkoudet on ja mistä ne maalipaikat ja tehot voisi sitten löytyä. Niin, jos tuossa nyt nopeasti kelailee läpi tuon ensimmäisen erän Gunnersikin paikat, niin kyllähän ne kuitenkin semmosia, no ehkä voisi sanoa puolivaarallisia, että joo, saatettiin pari kertaa toimittaa se kiekko sinne maalille, mutta siihen se vähän sitten jäikin. Että semmoset oikeasti haastattikunnan laukaukset jäi vielä ehkä uupumaan, niin niitä on pakko saada tietenkin enemmän, niin kuin hyvin avasitkin, tai sanotkin, että pitää saada sitä hallintaa sinne tohtoreiden päätyyn. Mutta tosin, pakko sanoa, että kyllä tuossa mentiin jonkin aikaa päädystä päätyyn, eikä siinä kumpikaan oikein päässyt semmoisen kunnon niin kuin maalintekopaikkaan, että tohtorillakin se olisi nopea vastaisku, millä päästiin 1-0, mutta muuten ei se nyt mitään suurta pyöritystä ainakaan vielä ollut.
ei ollut jo, ja se pidempi hyökkäys, mitä Gunners siihen sai, niin oikeastaan vastahyökkäys kääntyi toisinpäin, että siinä meitä laidasta ja näitä tarvitaan. Kyllä, ja se oli aika hyvin rakennettu paikka, ja ei jääty turhaan pyörimään, että haettiin nopeasti paikka ja yritettiin ratkaisua. Kyllä, ja nyt onkin sitten se pahamppi. No, Lotisipa saa se kiekko, nyt päästäs kyllä puskemaan. Kyllä sieltä tullaan kiinni suopa kiekossa. Jobeits, sentteri tuo sen kiekon alueelle. Sieltä löytyy Aarons kuitenkin maalin takaa. Aika pienen tila kyllä menee ahnaasti. Käy hakemassa tohtorit siihen, kun pois Ristimäki kiekossa. Tiputtaa kuitenkin vielä Kinnuselle. Ristimäki saa se vielä takaisin, hakee sieltä vielä joukkokaveri Harlovia maalin edestä, mutta ei tällä kertaa Harlovi pääse kiekkoa tuikkaamaan sisään, kun vuorostaan tulee Aros. Ja nyt sitten kiekko lipeää aina omaan päätyyn asti, ja nyt tuleekin sitten pikkasen kiire, mitä sinne painaa sitten tohtori perään. Ristimäki taas kiekossa, siitä lähtee etukulmasta yrittämään, mutta tämän ottaa kyllä Janko. Ja nyt pitäisi vähän ehkä rauhoittaa sitten Gunnersenkin peliä, vai mitä vielä? Taas painetaan toista päätyä kohti. Joo, se aika nopeasti lähtee laukalle tämä homma sitten, kun siinä vähän keskittyminen katoaa ja kyllä rupeaa maalipaikkoja syntymään, niin siinä kyllä hetken aikaa oli Gunners aika kovassa pinteessä. Joo, siinä vähän lipsatti kiekko omaa päätyä, ja siinä mennessä tulla oikeasti kiire, kun siihen pääsikin tohtorit ensimmäisenä. Se on paitsi jo, nyt päästään sitten ehkä hetki ottamaan happea pelaakin toimista ja käymään vähän läpi, että miten tätä hommaa jatketaan. Ei tosi kuitenkaan kauan tämän, ei kun kiekkoa jäädä peliä käynti. Mutta semmoinen kiekko, selvä kiekon hallinta. En nyt sanoisi, että kumpikaan se nyt ihan täysin ottanut vielä koppia, vaikka tässä nyt pääsikin tohtorit, mutta sitten viivassa pieni virhe. Aaron saa sitten vielä käännettyä joukkuekaverin Lotisevalle. Lotiseva, no nyt oli kyllä toiseen alto on ehkä vähän huono ratkaisu. Nimittäin tästä pääsee sitten vuorostaan taas tohtorit rakentamaan. Lotiseva kuitenkin kiekon siitä kriistää. Mutta kuinka pitkäksi aikaa kyllä sen John sieltä vaan kaivaa. John vielä uudestaan kiekossa, vaikka koko ajan tulee kyllä karvasta prässiä. Jobbeuts keskeltä. Löytää sitten vielä Tuovilan tai Johnin. Johnin pääsee purjehtimaan sitä keskeltä. Ei oikein pääse kuitenkaan vetämään. Hyvä kääntö vielä maalille, mutta ton ottaa Stammer. Joo, sieltä tuli vähän Johnin puolustuksesta nostamaan hyökkäykseen. Ja aika hyvä paikka ja painostuksen sai siihen aikaiseksi. Aloitus saatiin hyökkäys päätyy ja nyt voidaan tehdä vähän peliä. Kyllä, katsotaan. No, aloitus voitto joka tapauksessa sitten kuitenkin tohtoreille. Ja siitä ei lähdetä saman tien puskemaan. Tosin Ristimäki on siellä oikeassa laitossa. Pääsee sitä polkemaan, mutta ratkaisu on ehkä vähän pehmeä. Ojahan saa sen kiekon, mutta saman tien siellä on kuitenkin tohtorit taas pistämässä painetta. Ja nyt on ehkä vähän Gunners ongelmissa ton tohtoreiden pressin kanssa. On joo, että se ja tietysti mitä tuossa on nyt kattonut, että joutunut Gunners muutama otteeseen niin pelaamaan sitä kiekkoa omaa päätyyn. Ja siellä on ollutkin tohtoreiden kaveri ensimmäisen joka kerta päädyssä, niin ei siellä ainakaan siellä oman maalin takana tunnu olevan tilaa tällä hetkellä. Ei, nopeammin pitäisi sitten saada peliä avattua ja pelottua sen prässin ohi, mutta se on helpommin sanottu kuin tehty ja varsinkin helpommin sanoa tältä selostamon puolelta, kun siellä Harlovi taas kiekossa pelaa ristimälle maalin taakse. Hyvin haetaan taas uudestaan Harlovia, mutta tällä kertaa enemmänkin pakkeja välissä. Jobeuts, mitä keksi tällä kertaa kiekko kanssa? Siellä olisi ollut laidassa omia vapana, mutta sen verran kauan kestää syötön kanssa, niin pääsee taas tohtorit väliin. Näältä toiseen aaltoon ei kun kiekkoa pyörimään Ristimäelle. Vaikka hakeeko siitä Harlovia, nyt ollaan kyllä aika hyvin siirrottunut, sieltä se Harlovi löytyy, veto kyllä lähtee, mutta Jako sen ottaa, joutuu liimaamaan, ja niin paalotus, Gunnersi päättyy. Joo, nyt on Jako päässyt vähän ottamaan koppeja siellä maalilla, että ensimmäinen veto taisi tulla ilman ensimmäistäkään torjuntaa, ja se oli heti repussa, ja nyt varmaan vähän parempi fiilis. Ja siitä kyllä näppärä veto, mutta hanska heilahtaa. Kyllä vaan, Jakolle siellä rupeaa olemaan Jaako hanska kuumana pikkuhiljaa. Ja kyllä tosiaan näitä onnistumisia tarvitaankin, niin kuin mainitsit, ensimmäinen meni sisään, mutta se ei kyllä ollut Jaakon piikkiin se maali, se on pakko korjata, kun sieltä Ristimältäkin aika vaarallinen veto sen takapatiaan, kukaan ei kuitenkaan sitä jatkamassa, niinpä Gunners saa tästä kiekon Lotiseva, kun sen kanssa polkee nyt aika pienessä sumpussa kyllä kaikki kolme Gunnersin hyökkääjä, ja niinpä se lopulta se kiekko sitten vaan tohtoreille päätyy, ja Harlovi pääsee sen alueelle tuomaan. Kiekon kanssa siellä kulmauksessa pelaa jollain viivaan takaisin Harloville. Harlova ajaa siihen keskelle, veto lähtee. Napakka rannari etuyläkulma kohti, mutta sen onnistui Jakko taas lopulta sitten hanskansa allekin liimailemaan. Ja aloitus Gunnersin päädystä. Toista erää, parisen minuuttia penään pelaamatta. No hiljalleen rupeaa toi tohtoreiden paine puremaan mun mielestä enemmän. Että se pelin painopiste rupeaa olemaan enemmän Gunnersien päädyssä. Kyllä, Ristimäki sieltä hakee Harlovia, mutta tällä kertaa jo Ojahan kyllä
ja pelastaa siinä joukkueensa. Jos tuosta se Harlovin kiekko saanut, niin voisi väittää, että se helähtänyt taas tulee teho kaksikko. Mutta niitä on Kannersin puolustus kyllä hyvin hereillä noissa tilanteissa. Lotisvajata aivan pystyy siinä keskialueella, mutta sen saa vielä sitten kuitenkin saan kiekon haltuunsa. Mutta Ojala taas kiekon välissä nyt lähtee sitten vauhdikkaasti myös tohtorit nostamaan. Kiekko lopulta kuitenkin Zonille. 2 sekuntia enää tätä erää jäljellä. 2 erää pelattu, niin silti ollaan, voisi sanoa, että nyt voidaan sanoa, että vaan 1-0 johdossa. Joo, tiukkaa. Tiukkaa on kyllä nyt. Tietysti aika hyvin on Gunners puolustanut ja pitänyt tuon maali edustaa, että siihen kun on vähän sitä kiekkoa yritetty syöttää, niin jaha, on se kiekko siitä napannut ja on saatu sitä painetta sitten purettua. Että hyvin toistaiseksi ainakin puolustuspeli toimii ja sitten Jaakko siellä vielä viimeisenä lukkona maalilla, niin 0-1 nyt on varmaan ihan tyytyväinen tällä hetkellä Gunners. Joo, oli siinä nyt sen verran nyt niitä vaarallisiakin maalintekopaikkoja tohtorilta, että ne Jaakon parit hanskan heilautukset ja hyvät torjunat niin kuin siinä yksi, niin on pitänyt lukemat siistimpinä kuin mitä ne voisi olla. Joo, ja se nyt tarvitsisi varmaan niin kuin tietysti varmaan jossain kohtaa Gunners rupeaa riskejä ottamaan enemmän, mutta en nyt usko, että ihan nyt ensimmäiseen varttiin vielä kolmannesta erästä. Uskoisin, että yrittää panostaa siihen loppuun, ja jos peli tuntuu olevan samanlainen, että tohtorit paineistaa ja saa enemmän noita maalipaikkoja, niin tiukka, kolmas erä tulee. Kyllä. Olihan siinä keskisessä erässä Gunnersilla paikkansa. Ja tämmöisiä vetoja, no siitä hyvää vetoviivasta, ei kuitenkaan Jyrkä Maskia, kyllä se niin kuin vähän ehkä ton kaltaisiin ratkaisuihin tokassa eräskin jäi, no katsotaan mitä 3 erä tuo nyt sitten tullessaan, kun sitä pelataan jo siellä, pyörii tohtori Gunnersin päädyssä, ei saa sitä Ristimäki oikein käännettyä, nyt mennään nyt oman maalivahdin kautta ja lipsataan, mutta kyllä sitä Jaakko taas yhden torjunnan itselleen lisää ottaa, aloitus kuitenkin jää sinne Gunnersin päätyyn. Joo, nyt vähän niin kuin painetta on enemmän ja enemmän siellä Gunnersien päädessä ja Jaakko veny taas siinä aika isoon torjuntaan. Juurikin näin, ja katsotaan mitä tästä on sitten tohtorit aikaa, kun se kiekko saadaan siellä Gunnersien päädessä. Jopeut siellä kuitenkin lopulta hänelle lippuun ja nyt vähän onnistuu sitten rauhoittamaan ja lähtee rakentelemaan sitten vuorostaan Gunners omaa hyökkäystä, mutta kyllä siellä keskialueelle vaan kilpistyy ja nopeasti kääntää vuorostaan tohtorit. Harlo hakee siitä Ristimäkiä keskeltä. Ristimäki maalin takana Ojalalle aina viivaan, kyllä vauhdikkaasti liikkuu, kun tällä hetkellä kiekko Rinnekin pelaajilla. Ja siitä hyvin haetaan, nyt on kyllä Arsilla paikka polkemassa siellä Ojala vastaan kilpaa, missä on kiekko siellä, se on viivalla. Yrittää vielä takakynän pikkasen ujuttaa Arsi, joka kapteeni, mutta ei maalia tällä kertaa. Aikamoisen poistelukilpailu siinä ottaa Ojalaa vastaan, mutta sitä ei tällä kertaa palkita. Joo, taisi olla 3-1 hyökkäys jopa siinä, että aika ison virheen teki. Hui, taas osu tolpassa. Taisi käydä tolpassa, kyllä. Nyt on kyllä Gunnersin paikat, mutta nyt pomppii tällä kertaa väärälle puolelle tolppaa, kun täältä tulee sitten vuorostaan taas tohtori Harlo. Ja siellä se lippuu, mutta Jopeutsi tällä kertaa kuitenkin kiekossa. Mutta joo, oli vaan siinäkin tosiaan 3-1 hyökkäys taisi olla, mutta aika pieneen sumppuun ajautui Gunnersinkin hyökkäys. Joo, siinä selvästikin Aarons yritti jotain erikoiskikkaa, että maalivahti lähtisi vähän aavistamaan toista kulmaa tai jotain vastaavaa, ja tietysti ei kiekko paljon sen lähempänä enää maalia voi olla, mitä se äsken oli, että lippu sieltä jostain längistä sinne tolpa juureen. Kyllä. Ja kiekossa nostaa vaan sinne ristikulmaan, sinne painaa 2 tohtoreiden pelaajaa, mutta kyllä se tohtori tämä kiekko tulee Ristimäki Harloville, Harlov tiputtaa Ojalalle. Mutta hyvin käydään kyllä sitomassa. Harlovisen kuitenkin lopulta kiekko saa ajaa sen maalin taakse, mutta John siellä lopulta sitten ensimmäisen kuitenkin vastassa. Lotiseva. Ojala. Ja takaisin kiekko tohtoreiden pelattavaksi. 9 minuuttia tätä 3 erää jäljellä. Tohtorit johtaa 1-0. Joten jostain pitäisi pystyä Gunnersin maali kaivamaan. Joo, ja siinä oli se puolittainen läpi ja jotain 3-1, että kyllähän siitä olisi melkein maali tarvinnut tehdä, että aika iso virheen teki tohtorit siihen kohtaan. Et pienestä kiinni se tällä hetkellä on, että se peli ei olisi 1-1, mutta totta kai onhan tohtorillakin omat paikkansa ollut. Se on ihan totta, on siinä omat paikkansa ollut, mutta se ei sen tässä
Tässä vaiheessa varmasti paljon joka lämmitä, kun jostain se maali pitää kaivaa 8 minuuttia, kun sieltä tulee Ristimäki taas hakee Harlovia takakulmalta. Mutta kyllä tällä hetkellä Gunnerskin osannut pakit, tuon yhden pakin aina tuohon keskelle maaliedustalle pistää. No nyt pääsee Ristimäki sitten yksin läpi, mitä keksii, no hyvin ottaa Jaakko kyllä tuosta torjunnan. Pitää vielä joukkueensa mukana tässä pelissä, 6 minuuttia jäljellä. Ja tilanne pysyy nollassa yhdessä, kun sitten taas Lotisema kiekossa, mutta kyllä nämä kilpistyy vähän, tai vähän aikaisin pääsee kyllä katkoon tohtorit, ja siellä ollaan taas vuorostaan Gunnersin päädyssä kiekko maalin takana. Lotiseva, josko tästä päästään sitten hyökkäystä rakentamaan, mikä päättyisi vaikka vetoon, kun Arnos kiekossa pääsee tuomaan sitä kiekkoa, mutta taas, no eipä sanota vielä, Arnos takaisin, pelaa sieltä viivan kautta, Arnos pyörii siellä kulmaan, sakee niitä syöttösuuntia, mutta ei. Sama tarina tälläkin kertaa. Kyllä se kiekko vaan riistetään ennen kuin siitä Gunners saa oikeastaan mitään sen vaarallisempaa tuolla hyökkäysalueella aikaa. Joo, ei mitään semmoista kovin tota noin, suunnitelmallista hyökkäystä, että kyllä Gunners saanut aikaisemmin. Kyllä, kiekko vaan sinne maalille tohtoraisen toimesta ja siitä joutuu Jaakko ottamaan pelikatko, niinpä se aloitus jää sinne Gunnersin päätyy kuin 2.31, 3 tärää pelaamatta. Ja kyllä tehokkuutta kaipaisi Gunners ehdottomasti noin hyökkäyksiin. Hyökkäyksiin kyllä päästään, mutta se viimeinen syöttö jää kyllä aina vähän vajaksi. Kyllä, ja maalin peli nyt pieni pomppu voi kyllä muuttaa kumman tahansa joukkojen kurssi tähän. Kyllä, Aaron hyvä kääntö sen keskellä, mutta siellä oli kuitenkin tohtoreiden puolesta vastassa, mitä keksii siitä Lotisen, vaan no eipä taas. Kiekko saadaan kyllä siinä maalin edustalle, mutta siihen vetoon ei päästä, niin tulee tohtorit vuorostaan. Ristimäki pelaa sieltä aina hyvin Ristimäen tiukko. Vaikka pienestä kulmasta lähtee kokeilemaan. On se äkäinen veto, mutta ei yllätä Jaakkoa tällä kertaa. Ei yllättänyt, joo, mutta se oli kyllä tähän, niin kuin mitä tässä ollaan tätä peliä pelattu, niin oli kyllä todella yllättävä laukaus. Että ei ole tommosia nopeita syöttövetohommia kyllä nähty yhtään kertaa vielä. Kyllä, Ristimäki taas kiekossa, pudottaa sinne viivaan, takaisin Ristimäelle. Dillinger mukana tukemassa, ja nyt sitä haetaan useammalla pelaajista kiekkoa Dillingerilta, mutta vielä se vaan Dillinger on Harlovi kiekossa, ei pääse vetämään. Dillinger pistämässä painetta, 37 sekuntia tätä kolmatta erää enää jäljellä, no nyt tulee sitten Gunner, siitä on pakko pistää, mutta ei, niin vaan Tammer venyttää, ei saa siitäkään sisään maalia, nyt tullaan vuorostaan sitten taas tohtoreiden toimesta, Gunnersi päätyy, mitä keksii Ristimäki, siellä olisi viivalla odottamassa Ristissä, mutta ei vaan saada syöttöä siihen suuntaan, ja taas lähtee Gunners omaan hyökkäykseensä, mutta pallorata on siinä välissä. Harlovi niin kuin niin monta kertaa useasti aikaisemminkin. Ja siitä sitten peli katko. 12 sekuntia kolmatta erää jäljellä. Kyllä tossa oli paikka, mistä se kiekko olisi pitänyt pömperiin laittaa. Ehdottomasti, ja Stammer oikeastaan nyt varasti tämän sen torjunnan myötä. Että ei nyt ihan paras valoisi tässä pelissä vielä ollut, mutta oli kyllä todella iso torjunta. Kyllä, viimeiset hyökkäystä Arsilta vielä kokeilee. Stammer ottaa sitä kopin 2-9. Vähän vajaa 3 sekuntia jää vielä kolmatta erää jäljellä. Se on yhdestä aloituksesta kiinni. Ottaako tohtori tässä ottelusarjassa sen ensimmäisen kiinnityksen? Ja siitä aloitusvoitto vielä, eikä päästä vetämään. Ei päästä vetämään. Kyllä siinä kiekkoa taas siihen niin maalintekosektorille saadaan toimitettu, mutta veto jää uupumaan. Ja niinpä tohtori 1-0. Ja voitto tästä ensimmäisestä matsista, se oli Ristimäen maalilla. Ja mitenpä tätä nyt sitten summailemaan? Pakko sanoa, että tehokkuus kyllä vaivasi Gunnersia. Tai tehottomuus, kun tässä nähdään vielä. Joo. Ja se, että jos nyt ennen peliä Gunnersilta oltaisiin kysytty, että olette peli 1-0 tappio kolmannessa erässä ja saatte 2 erittäin hyvää maalipaikkaa siihen kolmannen erään loppuun, niin veikkaan, että kaverit sen tilanteen olisi kuitenkin ottanut, että ei niin kuin ollut mitenkään huonosti pelottu ja varmasti semmoinen peli, mitä he lähtivät hakemaankin, mutta tällä kertaa ei kyllä se maalinteko onnistunut, vaikka hyvät paikat saatiin siihen. Juurikin näin. No, se on mielenkiintoista nähdä, mitä toinen matsi tuo tullessaan. Tämä ottelusarja ei missään nimessä ohi vielä. Mutta tässä vaiheessa me otetaan kuitenkin pieni powerbreak, otetaan hetki happea ja kohta palataan sitten toisen matsin parissa.
No niin, tervetuloa takaisin IHK SM 2023 playereiden pariin. Tosiaan Gunners HC vastaan tohtorit 1-0 tohtoreiden johtaessa. Se oli Iiro suhteellisen tiukka ensimmäinen ottelu. 1-0. Se olisi oikeastaan voinut pomppua lopulta sitten kummalle tahansa. Ja oikeastaan tuossa tauolla, mitä vähän puhuttiin, että vaikka itse vähän ehkä soimisin Gunnersia tuosta tehottomuudesta, niin ihan samalla tavalla sitä olisi kyllä voinut sanoa tohtoreistakin, koska kyllä siellä päästiin sitten taas noihin maalintekopaikkoihin huomattavasti enemmän, mutta 1-0 vaan kuitenkin ensimmäinen matsi. Mitä fiiliksiä näin niin tauon jälkeen? Joo, ja mitä tuossa nyt vähän tilastoikin nähtiin, niin 13 vetoa tohtoreilla ja mun mielestä yli 8 minuutin hyökkäysalueen ajalla kuitenkin, niin se on aika vähän, että ei nyt oikein semmoista rumputulta pistänyt tulemaan, että olihan siinä nyt muutamia laadukkaita maalintekopaikkoja ja tietysti siellä Veskakin otti aika isoja koppeja, mutta kuitenkin todella niin kuin hiuskarvan varaa jäi se, että Gunners ei olisi sitä tasoitusmaalia tehnyt. Että kaksi mun mielestä aika isoa virhettä tuli siihen johtoaseman pelaamiseen kuitenkin. Kyllä, nyt Gunners tummissa, tohtorit sen sijaan vaaleissa pelipaidoissa, joo. Ja oikeastaan mikä siitä Gunnersin pelaamisesta pisti silmään, niin onnistuttiin kyllä ottamaan se keskiolue pois, tai oikeastaan se maaliedusta pois, jotta siitä ei päässyt tohtorit tekemään niitä poikkisyötöistä maaleja samalla tavalla kuin mitä se matsin ainoa maali tuli. Ja se kyllä varmasti auttoi siitä, että lukematkin pysyi noin siisteenä. Samanlainen peli tuntui jatkuvaa kuitenkin tässä toisessa matsissa, mennään aika päädystä päätyyn. Siellä Jopets kiekassa. Tuohan hyvä veto viivasta. Kuitenkin viuhuu lopulta sitten tornan kautta ohjaan sinne päätökulmaukseen, nyt päästään siihen maaliin eteen, sinne kiekko ainakin päästään sitten kertolle vetävän tolpassakin, se käy, ei vaan uppoa, Aaros pääsee rystyntä kokeilemaan, kun sitten lähtee taas jo Harlovi toiseen päähän, ottaa siitä vauhdit pois, syöttää sinne jälkeen, ja sieltä yrittää Dillinger aika kaukaa ja nollakulmasta, ja Jaakko saa taas seistä päällään, että tosta torjunta otetaan, tilanne pysyy nollassa, mutta aloitus Gunnersi päättyy. Joo, ja siinä oikeastaan Stammer nyt näyttää, että miksi hänellä on se torjuntaprosentti yli 84 ollut runkosarjassa. Että aika kova rekordi hänkin tekee. Että isoja torjuntoja ja joukkueilla, kun vähän vaikeita hetkiä, niin pitää kyllä pinnalla. Juurikin näin. Lotiseva maalin takana kiekon kanssa. Dillinger, no vaikka vaarallista, niin saa sitä kyllä joukkueelle kiekon hyvin. Siitä rauhoittaa tohtorit. Ei lähdetä nyt saman tien puskemaan. Ja kyllä sieltä Ojalo lopulta se kiekon nappaan. Gunnersista on kyllä hyvä prässiä. Mutta ei lähde tuon saman tien tohtoritkaan juoksemaan. Dillinger keskellä saa pelattua siihen Harloville. Aika pieneen tilaan ajautuu lopulta. Ja niinpä Lotisevan kautta kiekko sitten kuitenkin tohtoreille. Antti Gunnersille. Dillinger kuitenkin keskellä hyvin vastassa. Joten kyllä nyt kääntyy taas puoli ja toisin peli. Ojalo lopulta kiekon viivasta. Saa sinne Harloville toimitettua. Harlova ajaa siihen keskellä, mutta ei pääse tällä kertaa Ristimäki vetämään. Vaan vuorostaan sitten taas Gunners kiekossa, joten kyllä tässä nyt mennään vähän hurlum, hei päädystä päätä. Joo, ja selkeästi Gunners on kyllä tietynlaisen kunnioituksen nyt saanut vastustajalta mun mielestä. Että 1-0 ekaa peli, niin vastustajatkin vähän niin, että aika tiukka peli, että kyllä ne nyt pystyy niin kuin pistämään kappaleen. Juurikin näin, ei voi lähteä ihan suinpäin myöskään tohtorit hyökkäämään, vaan vähän pitää miettiä sitä omaakin hyökkäyksen rakennetta, koska kyllä tosta pystyy kääntämään, eikä se kaukana ole ollut se Gunnersinkaan maali. Aloitus tohtoreiden pääristä. Nyt olisi paikka, jos mikä lähtee tälläämään, mutta eipä vaan aloitus voi sitä saada, niin lopulta se kuitenkin tohtoreille päätyy. Ja sieltä tullaan laidan kautta, Ristimäki ei tuohon aivan kerkeen, joten Ojahalle sehän sitten lopulta päätyy. Jaha. Eipä sitä sen enempää sanoa aikaa. John takaisin Jahalle, ja aika taas keskialueen pyörittelyksi nyt jää tämäkin Gunnersin hyökkäyksen rakentaminen. Joo, selkeästi antaa vähän niin kuin avaimia tohtorit, että hyökätkää nyt, että näyttäkää, että mitä annatte, ja näköjään saman tien tullaan vastaan, kun kiekko menettää. Kyllä, sieltä Harlovi siihen maaliin eteen sen kiekon toimittaa, mutta Jaakon räpylän alle se päättyy, ja tietyllä tavalla hauska nähdä, minkälaista ansaa tuossa tohtorikin kuitenkin virittää. Pakitetaan alemmas, haetaan sitä tilaa siihen omaan vastahyökkäykseen. Ja tuossa taas sitten nähtiin, kun se kiekko saadaan siellä laidasta, niin kyllä se suhteellisen vaarallisiin tilanteisiin lopulta sitten kuitenkin päätyy. Aloitus Gunnersin päädystä. Katsotaan Dillingerin sitä aloitusvoitonko kaapi. Joukkueelle kyllä kaapi. Harlovi löytyy sieltä sitten kulmauksesta. Kuitenkin pelataan sitten vielä laidan viivan kautta. Harvi siellä maali eteen ja sinne se Ristimäki vaan sen ujuttaa.
Vartta mennäkö ne tilaa, mutta tohon ei Jaakko enää kerkeä mukaan, vaan Ristimäki illa toinen. Ja näin siirtyy tohtorit 1-0 johtoon. Ja oli hieno maali, että siinä oli maali edes vähän tilaa ja pakki oli sen seläpuolella ja pääsi sitten tohtorit tuikkaa itsensä 1-0 johtoasemaan. Että mitä katsottiin esimerkiksi viime matsissa nämä samantapaiset tilanteet, niin yleensä puolustaja sai ne katkottua, mutta nyt ei enää saa. Hei, nyt oltiin väärällä puolella ja sen käyttää Ristimäki välittömästi hyödykseen, ja sieltä nähdään sitten illan ensimmäinen jäähy. Sieltä lähtee kampituksesta Gunnersin pelaaja Ojala sitten istumaan 2 minuuttia. Ja tässä voi olla kyllä, anteeksi, tohtoreilta lähdetään istumaan. Tohtoreilta lähdetään istumaan tietenkin totta kai. Vasen pakki Ojala lähtee tohtoreilta, joten tässä on nyt kyllä sitten Gunnersin paikka. Näitä ylivoimia ei saa kyllä missata. Ei saa, ja se, että näin nopeasti heti siihen maalin jälkeen niin saa ylivoimaa, pääsee kokeilemaan sitä tasoituksen tekemistä, niin olisi varmaan aika kulla-arvoinen suoritus, jos se kiekkoverkko saa. Juuri näin. Nyt mitataan sitten myös samalla tohtoreiden alivoimaa. Mitä saadaan aikaan? Jotenkin saadaan alusta pelattua niitä sekunteja pois. Sitten Gunnersin ylivoimasta Aaronsta tuolla edestä kiekon alueelle. Sinne kierretään Aarons pienessä tilassa, pyöritään. Pieneksi ollaan saatu jo nippu kasaan. Hyvin liikkuu kyllä sitten taas Gunnersillakin kiekko. Ja vaikka se sinne toimitetaan, niin aika helppo näköinen torjunta lopulta sitten kuitenkin Stammerilta. Alus jää kuitenkin ne tohtoreiden päätyyn. Mutta ehkä jotain vähän vaarallisempaa toivoisin, että Gunners saisi kuitenkin aikaa noistakin tilanteista. Joo, siinä oikeastaan päästiin se puolustaja ohi jo siinä äsken. Ja aika mun mielestä vähän nopeasti lähti se veto, että saattoiko olla siellä nappipohjassa sitten vanhasta tilanteesta vai mikä oli. Mutta Nokikka ja maalivahdin kanssa siinä oltiin, ja vähän ovelampaa ratkaisu ehkä oltaisiin kaivattu. Kyllä. Jaha, kiekossa. Mitä sen kanssa sitten keksii? Jopet sille pelataan Lottiseva, mutta taas. No, jaha, pääsee sitten kuitenkin vielä väliin. 15 sekuntia tätä ylivoimaa enää jäljellä, joten kyllä tästä nyt jotain vielä toimisi. Kyllä nyt päästään pari kertaa kokeilemaan siellä. Se kiekko taas lippuu maalin edustalla, mutta ei vaan uppoa. Ja nyt tullaankin sitten jo toiseen suuntaan. Ojala on päässyt sieltä läpi, mutta ei pääse tuosta Harlovi kokeilemaan. Lottiseva Ojaha. Ja lähellä se taas kyllä Gunnersilla käy, mutta lähellä ei lasketa ensimmäistäkään erää. Enää 30 sekuntia jäljellä, kun sieltä takatoopalla Ojala kurkkimassa. Nyt tulee Lottiseva, nyt on yksi läpi, siitä on pakko pistää. Ei, Sammer syöksyy vastaan, eikä saa tuostakaan Gunners maalia. Ja vuorostaa 3 sekuntia, kun jäljellä, niin sieltä tulee vielä kerran tohtorit. Mutta ei vetoa, ei vetoa enää tohon tilanteeseen. Ensimmäinen erä on pelattu. Siinä oli kyllä paikkoja, niin kuin päädystä päätyy äsken, että noin läpiajot kyllä on mielenkiintoisia. Maalivahdit on onnistunut noinkin kovalla prosentilla noit hyppimään kiinni. Ja yksi oli siinä, että tolpista vähän liru sinne takatolpalle, mutta muuten kyllä, niin maalivahdit on ollut kyllä paikallaan läpiajossa. Taisi olla illan toinen jo, missä Aarons kääntää maalille ja se lipuu siellä jossain tolpan ja maalilinjan tietämillä, mutta ei livu sisään. Ja ai että, ja oli siinä kyllä Lottisevalla paikka. Oli se muutama polun karussa silleen, että siitä olisi pitänyt päästä kyllä tekemään jotain ehkä vaarallisempaa, mutta hyvin pelasi kyllä Stammer tilanteen. Otti taas vaikeassa paikassa niin sanotusti sen tärkeän torjunnan. Ja niin pysytti peli tiukkana, vaikkakin tohtoreiden johtaisi. Joo, ja se kyllä ehdottomasti vaatii kyllä jonkun verran ukkoa, että hyppää sinne keskelle mailla pystyisi tuossa tilanteessa, että ei. Se on kuitenkin aika tiukka tilanne, että jos vähän se kaveri ottaa sivulle ja vetää, niin se kiekko on maalissa. Mutta nyt oli todella oikea-aikainen hyppymaali. Juuri näin. No, katsotaan mitä toinen erä tuo sitten tullessaan. Tosiaan se on vasta yhden matsin maalin peli. Samalla tavalla kuin oli viime matsikin. Joten ihan yhtä tiukkaa vääntöä tuntuu olevan tämä toinenkin ottelu. Dillinger kiekossa, ei saa sitä Ristimäelle samantien lapaa, kuitenkaan syötetty Ristimäki käy sen hakemassa takaisin Dillingerin. Kyllä jollain ihmeen tavalla kaivetaan sitä kiekkoa takaisin Ristimäelle. Missä vaiheessa pääsee sitten Gunners viimeistä kiekkoa, siitä pääsee vielä kertaalleen Ristimäki kokeilemaan. Se jää kyllä pakkiin, taas Dillinger. Ja nyt on kyllä hieman solmussa täytkellä Gunners omassa päässään. Samalla kun sanoin, niin se kiekko lopulta sieltä saadaan ja Lottisevasta tuomassa aina viivan yli, mutta se on paitsi jo. Ja niinpä aloitus palautetaan keskialueen puolelle. Joo, oli aika kova karvaus siinä, että ei päässyt Gunners mitenkään oman maalin takaa tai omalta kenttäpuolista pois, että aina vaan Dillinger oli siinä edessä. Merkitään, no Aarons aloituksen jälkeen kiekossa saa tuotua ja haetaan sitä poikkaria siellä Lottisevalla maalin takana, mutta hyvin Ojala kyllä ottaa tuon poikkisyötä kiinni.
Ristimäki lopulta sitten kuitenkin lähtee polkemaan, siellä olisi Harlovin painamassa vasemmalta, laitetaan pitkiä painakin sieltä karkkuun, mistä tulee syöttö, kyllä sieltä tulee, mutta se onkin tällä kertaa Dillinger, joka se kiekosta nappaa puolivälistä, pistää kiekon sisään ja näin tohtorit 2-0. Siinä ehkä nyt vähän itsekin odotti, että koska se syöttö lähtee sinne takakulmalle, mutta siinä oli Dillinger vielä välissä. Joo, sieltä odotettiin toinen aalto mukaan ja aika mukavasti se kiekko tuosta lakastiin sisään, että ei oikein maalivahdille jäänyt mitään asiaa, että olisi tota saanut torjuttu. Joo, kyllä siinä Harlovin se syöttö luettiin useamman pelaajan toimesta tällä kertaa väärin. Tohtorit 2-0. Ja nyt on Gunnersilla kyllä sitä tekemistä. On joo, nyt tarvitsisi kyllä aika nopeasti saada sitä ensimmäistä maalia, että varmaan rupeaa kyllä se peli avautumaan tästä pikkuhiljaa, ettei enää taistella siitä yhdestä maalista. Pitää olla käytännössä tämän koko ottelusarjan tähän mennessä taisteltu, että on ollut maalin peliä. Se on tällä hetkellä pienestä kiinni. Niitä paikkoja kyllä nyt on ollut, mutta ei ole vaan pomppinut Gunnersille. 14 minuuttia vähän päälle toista erää pelaamatta. Tohtorit siis 2-0 johdossa. Tässä ottelusarjassa jo 1-0 johdossa pelataan se paras viidestä ottelusarja, joten 3 voitolla jatkoon häviää ja tippuu turnauksesta, kun pelataan siis konsolilätkä Suomen mestaruudesta 6-6. Sieltä pääsee taas Aaros kokeilemaan, tuikkaamaan, no, mutta eipä eturennosta päästä tällä kertaa Stamberia yllättämään. Ja näin lähtee vuorostaan sitten taas tohtorit rakentamaan, mutta eipä tuostakaan sen enempää tällä kertaa tule. Ja vauhdikkaasti mennään päädystä ja päätyy. Mennään joo, ja mun mielestä kyllä niin kuin aika hyvin pelaa kuitenkin Gunners tätä peliä, mutta jotenkin vaan nyt ei vaan riitä tällä hetkellä, että pystyttäisiin sitä maalia pusettaa. Ai ja sieltä tulee. Mäkin nousen sieltä pakin paikalta ja sinne helähtää. Joo, kaveri pusersi siitä kyllä maali, että menikö jostain pakin jalan kautta vai mistä meni längistä sisään, että aika erikoisen oloinen maali. En tiedä, näyttää taas niin sanotusti voisi sanoa paarattomammalta, mutta sieltä dominantti vaan nousee kiekon kanssa. Nousee laidasta, ajaa siihen viivoilta pisteiden väliin ja siitä tällään sisään. Joo, vähän ehkä uinaudus kyllä puolustukselta, tai eikä niin vähäkään. Joo, eikä siinä oikeastaan tuommoista viivan kautta ja tuommoista rauhallista peliä, niin ei tohtorit oikeastaan tuommoista esittänyt, että on kiekko viivalla ja sitten sieltä joku lähtee nousemaan. Että tietysti se on kova joukkueen merkki, että pystyy vähän erilaisia pelikuvioita pelaamaan eri tavalla eri tilanteissa. Että ainahan se kaveri yllättää, kun vaihtaa vähän hommaa. Kyllä, tempo muuttuu, niin sitä on sitä haastavampi lukea, jos se on valmis. No, katsotaan mitä kaikkea keksiä. Joo, tämä nyt jos äsken puhuit Iiro, että pitää Gunnersi avata peliä, nyt se pitää avata vielä enemmän. Niin ongelma on kyllä se, että nyt on sitten rupenut pikkuhiljaa löytymään tehokkuutta nimenomaan sieltä tohtoriiden puolesta. Ja niitä maaleja rupeaa syntymään, että se on melkeinpä. Kun hyökkäyksiä Gunnersakin lähdetään riskillä, niin se on pakko soida, koska muuten he lähtää omissa päässä. Katsotaan, mitä tästä nyt keksitään, mutta kyllä vähän väärässä paassa tällä hetkellä Gunnersin kannalta peli koko ajan pyöri. Kyllä vaan, ja se tietysti tuossa äskenkin niin vähän pompun kautta se kiekko meni sinne maaliin. Ja sieltä ottaa vaan Stammer ottaa vaan koppeja, niin aika vaikeet on. Niin, kyllä, ei toki kyllä helppoa tehdä tällä hetkellä. Gunnersin elämästä, että Stammer on tällä hetkellä aika kuumana tuolla tolppien välissä. Vaikka ei paljon, ei moneen, tai eikö paljon ole torjuntatöihin joutunut, mutta ne mitä on ottanut, on ollut kyllä aikamoisia highlightteja. Ja siitä pääsee taas Aaros kokeilemaan, niin kuin niin monta kertaa useamminkin rystyllä, mutta sillä ei kyllä Stammeria tänään yllätetä. Ei, että käytännössä siinä viimeisen minuutilla, niin sen voiton Stammer takaisin ekaan matsiin. Ja tässä toisessakin pelissä kuitenkin yksi läpi jo kiinni, kun peli oli 1-0. Ja nyt peli on tässä kohtaa tohtoreille 3-0, niin on antanut joukkueelle kyllä se hengitystila. No sinne se uppoaa sitten lopulta kuitenkin. Lotisevalla on kiekko sinne maali edessä ja hetken aikaa joutuu vähän ihmettelemään, että tapahtuuko se kiekossa mitään, mutta jostain ihme kapottakas kuitenkin sinne uppoaa. Ja näin. Gunners kaventaa 1-3. Ja saadaanhan se illan ensimmäinen myös sinne Gunnersiinkin tilille. Joo, se tarpeeksi kun rupeaa kehumaan, niin ennemmin tai myöhemmin se tulee näköjään, että se on aika normaali homma ja siinä aika yksi sai maali edes suti, kyllä, kiekkoa. Joo, pikkasen kyllä tällä kertaa merkkauspeli uinahtaa, ja näin Gunners kaventaa tosiaan 1-3, kun 4,5 minuuttia toista erää pelaamatta. Samalla saadaan kuitenkin peli katkoja. Kiekko palautetaan sinne keskialueen puolelle. Joo, nyt on mielenkiintoista nähdä kyllä, että miten Gunners tähän lähtee, että varmaan se maalin tekeminen kuitenkin tähän matsiin oli se
ensimmäinen tavoite, kun peli tuli, meni 3-0, niin nyt toivottavasti vähän saisi peli-iloa ja maalipaikkoja ja kiekkoon reppuun ja vähän haastettua vielä tohtoreita, ettei tämä matsi nyt ihan tähän kuihtu. Kyllä, ja se on, oli, katsotaan nyt mihin tämä tilanne tästä menee, Harvi vielä kuitenkin siellä kiekossa. Siitä vetoa. Nyt olisi sitä Arsilla mahdollisuus puolustia vähän karkuun. No ei kyllä siellä saman tien Ojala ottamassa vastaan. Ja nyt saadaankin sitten vauhdikkaasti polkea taas omaan päätyyn. Harlovi kiekon kanssa siitä peippailee menemään. Hakee sitä syöttöä. No viivasta löytyy Tominointi. Dillingerille. Haetaan Ristimäkeä. Ristimäkisi kiekosta maalitakaan hakesi etukulmalle. Ja kyllä sitten lähdetään Sörkkiölle, mutta Jakko on liimaa. Ja sitä myöten pelikatko. Ja kiekko jää sinne Kainerisi päätyyn. Mitä olin sanomassa? Jos se seuraava maali menee tohtoreille, niin se voi olla kylmää vettä kyllä Gunnersin niskaan. Mutta jos tästä toisenkin onnistuu putkeen vielä saamaan, niin sit se voi kyllä herättää tätä pelin vähän eri tavalla. Mutta kiekko tällä hetkellä kyllä Gunnersin kannalta pikkasen väärässä päädyssä. Ja selkeästi vähän nyt yrittää kiekohallintaa enemmän tohtorit tässä viritellä. Mutta 3-2, niin katsotaan mitä käy. 10-80 enää tätä erää jäljellä ja kyllä taas hyvän karvauksen kilpistyy tuokin hyökkäys. Ei tosta pääse sitten ennen rakentamaan. Viimeiset sekunnit kuluu ja näin kaksi erää pelattu. Tohtorit johtaa 3-1. Joo, aika hyvä ylivoimahyökkäys sieltä. Gunners pääsi vielä tuohon erään loppuun, mutta se kuihtui kyllä kokoon yhtä nopeasti, kun se tilanne oikeastaan avautui siihen. Että takakarvaus, kun vähän hidastettiin vauhtia ja ei saatu edes veto. Jep, se oli juurikin näin. Juurikin näin. Katsotaan siinä vähän statistiikkaa, jos niitä nähdään. No pyöritellään noita highlightteja, kun niitä kuitenkin tossakin erässä tuli. Kun tässä vielä hienompia hetkiä. Siinä kyllä hyvin pelattiin. Haettiin siitä toisesta aallosta Dillinger. Kolmatta erää kohti. Iiro, millä pystyy Gunners haastamaan kolmannessa erässä vielä toisen matsin voitosta? No, rehellisesti sanottuna kyllä se on varmaan aika haastava tehtävä. Että tohtorit on kuitenkin ollut aika paljon edellä tässä matsissa ja se pieni valon pilkahduksia ollaan nähty maalintekotehokkuudesta tai paikan luomisesta kuin Gunnersilta, mutta jotenkin tuntuu, että tossa niinku vähän se homma menee puihin ja loppuaika ja tila, kun pääsee sinne vastustajan alueelle. Juuri näin. No katsotaan, jos kolmas erä tuo muutosta siihen. Tiedä, mitä on käyty. Hyökkäysalue aika on aika rankasti kyllä tohtoreille. Niin kuin oli siinä ensimmäisessäkin matsissa päälle 8 minuuttia, mitä tohtoreille silloinkin oli hyökkäysalue aikaa kolme erän jälkeen. Mutta nyt lähtee sitten Tominointi vuorostaan puskemaan. Sieltä tulee pakin paikalta. Yrittää ajaa sen keskellä sitten yhden maalin jo tänään tällä nytkin. Mutta se jää tällä kertaa hieman piippuun. Kun vuorostaa sitten Gunnersin aika rakentaa. Lotisiva tulee laidasta. Saa sitä purtettua sitten kuitenkin vielä viimaan. Siellä Ojaha haetaan vetoa. Ja kyllä se sinne annetaan. Stammerilla asti päätyy. Ja sieltä Aaros uudestaan kokeilemaan. Ei saa etukulmasta tällä kertaa ujutettua. Mutta juurikin näitä tilanteita kyllä ehdottomasti Gunners kaipaa. Kyllä, ja siinä oli hyvä tilanne. Ja päästiin vähän antamaan painet siihen. Ja etenkin se veto sieltä viivasta. Että pomppi kyllä aika monen kaverin kautta siihen, että jos siellä olisi ollut kaveri oikeassa kohdassa oikeaan aikaan, niin siitä olisi ehkä vähän saatu. Ui, oli hieno. Ja sinne uppoaa. Ja näin vaan tulee Gunners. Kaventaa 2-3. Aika vaarattoman näköinen tilanne, mutta kyllä se sinne vaan sitten lopulta helähtää. Joo, menikö siitä maalivahdin kautta sitten siitä, kun pyöräätte ympäri? Joo, vähän kyllä yllättävä. Yllättävä maali, mutta kaikki lasketaan ja nyt pomppi sitten vihdoin myös Gunnersin suuntaan. Nyt se on enää yhden maalin peli. Yksi maali erottaa enää nämä kaksi joukkoa, 13 minuuttia tai 3 erää pelaamatta. Ja voisi kuvitella kyllä Iiro, että tämä luo Gunnersin ja sytyttää joukkuetta. Ollaan tultu enää maalin päähän. Ehdottomasti, ja tuo äskeinen maali oli kyllä tekemällä tehty, että se ei mikään pomppu ole eikä mikään muutakaan, että sieltä aika hienosti maalin takaa pyörätetty ympäri ja saatiin se kiekko sinne maaliin, että nyt lisää onnistumisia vaan ja lisää painetta. Kyllä, sieltä tulee Harvi kiekon kanssa, ajaa siihen maalin edustalle, mutta tällä kertaa se laukausta nostokilmestyy pakkeihin. Aarons, saako sitten kiittää, kun saa sitten lopulta, mitäs keksii Lotti, se vaan ajaa siihen maaliin eteen, mutta hyvin kyllä puolustaa tohtorit sitten tämän tilanteen. Harlovi uudestaan kiekosta tiputtaa sen Ristimäelle taakse. Viivastakin löytyisi kyllä pelaaja. Harlovi
uudestaan, eipä sitä sinne päässä aikaan, ja näin pääsee vuorostaan Gunners sitten purkamaan sikiä ainakin omasta päädystä. Hyökkäystä siinä ei saa, mutta pitkän kiekon kylläkin. Joo, nähdäänkö tässä 3-2 kavennusmaali? Sieltä se vaan vanhanaikainen jostain poppii sisään. No, eipä siinä, nätti maali. Mennään jo vauhdikkaasti toista päätä kohti. Aloitus keskialueen puolelta. 8 minuuttia 3 erää pelaamatta, kun Tohtorit johtaa 3-2. Aloitus voitti kuitenkin Tohtoreille. Ja mitä keksii? No eipä siitä saa Harlovi tällä kertaa enempää aikaan. Kyllä sitä päästään vielä kerrallaan kokeilemaan. Dillinger siellä ensimmäisenä kiekossa maalin takana. Saa pelattu sitten vielä Harloville. Ei lähde saman tien tällä. Mä hakeisin vielä Ojala veto, mutta Jakkosen liima. Ja näinpä aloitus sieltä Gunnersin päädystä, kun 7 minuuttia 3 erää pelaamatta. Joo, tiukkaa kyllä tekee tämänkin pelin kanssa, että taas mennään viimeistä kymppiä kolmannesta erästä ja maalin peli. Jep, se on kyllä. Tässä on kyllä Gunnersille, on tehnyt nousun, mutta riittääkö se loppuun asti 6 minuuttia aikaa hakea se tasoitusmaali jostain. Siitä ei kuitenkaan sen vaarallisempaa tilannetta saada aikaa, sieltä panna nimittäin Ristimäki samaan aikaan toista laitaa, hakee siihen keskelle, veto kyllä lähtee, mutta se viuhuu ohi lopulta. Ja vaikka sieltä takaisin tulee, niin siitä pääsee sitten vuorostaan Gunners. Lotisevan reunasta, laidasta maalin taakse pelaa. Näältä Aaronsille haetaan. Aarons viivasta, veto lähtee, sieltä se jostain pomppii, mutta kyllä se lopulta sitten tohtorin pelaajille. Dillinger kiekon kanssa, karvataan pois. Jobates, mitä tosta sitten keksi? Eipä ainakaan mitään vielä, John lähtee raushakemaan kiekkoa. Jobates uudestaan kiekossa, jahaa. Vasen siitä hyvällä syötöllä. Päästään aina sinne tohtoreiden kenttäpuoliskolle, mutta eipä siitä. No kyllä siitä takatulpalla käy, mutta eipä maalia saada. Nyt tulee sitten 2-1, mitä keksii. Kyllä aika hätäinen veto ehkä. No, mutta on se Ristimäki pari on upottanut tänään, joten kaikki lasketaan. Tai kaikki sallitaan, sanotaanko näin. Joo, Johnny luki siinä, että siinä haettiin samanlaista maalia kuin sinne ensimmäisen matsin heti alussa. Että pelattiin se one-timer siihen, niin Johnny meni uhrautuvasti eteen. Kyllä, juurikin näin. Ei sitä saa käännettyä samalla tavalla maali eteen vetopaikaksi. 50 sekuntia on tätä erää enää jäljellä. Tohtorit johtaa 3-2. Tohtorit kenttipaalu päädyssä vielä pyöritään, kun Harlov saa sitten kiekon tiputtaa Ristimäelle keskelle. Nyt pääsee Ristimäki sitten polkemaan aina Gunnersin päätyä kohti, mutta ei saa vetoa aikaa. Hyvin karvattu pois. Ja nyt kyllä mennään päädystä. Taas puädystä päätyy. John tulee kiekon kanssa tiputtaa Arsille tausta. Sieltä lähtee veto taas. Siellä jossain pomppii. Mutta on kyllä paljon pelaajia edessä. Vielä se on siellä pelattavana. Ei saada vetoa lähtemään. Sieltä lähtee nosto. Se on kyllä pehmeä. 20 sekuntia jäljellä. Saako tästä Tohtorit vielä purettua pois vai pistääkö Gunners vielä helinäksi? Ja nyt on siellä kyllä Harlovi koko ajan kärkkymässä sitä paikkaa vastahyökkäykseen. Nyt pääsee se kiekko kyllä nostamaan. Pelaa sekunteja vaan pois. Ei tarvitse puskea väkisin maalia kohti, mutta 5 sekuntia nyt tätä erää enää jäljellä. Vieläkö tästä kerkeen Gunners jotain samaan aikaan? Päästään alueelle, veto lähtee, mutta ei vaan riitä. Toinenkin matsi pelattu, Tohtorit ottaa sitä 3-2 voiton ja näin ottelusarjan johdossa 2-0. Joo, kyllä siinä yritti loppukiri Gunners virittää, että aika mukavasti tultiin siinä alueelle. Aarons ja Johnny pelasi semmoisen aika kivan pikkunäppärän peli siihen ja siitä saatiin se peli vielä pyörimään, mutta siihen lopulliselle maalintekopaikalle ei sit lopulta päästy, että 3-2 ja maalin peli jälleen. En nyt sano, että kumpikaan näistä kahdesta matsista, mitä ollaan tässä nähty, niin olisi mitenkään ollut niinku väärä lopputulos. Ei missään nimessä, mutta sitten taas tullaan siihen, että kumpikin matsi tietyllä tavalla olisi voinut mennä kummallekin suuntaan, mutta joo, ei se väärä lopputulos missään nimessä ollut. Toisaalta voin toistaa myös sen, että okei, vaikka tällä kertaa Tohtorit teki sen 3 maalia, niin olihan tuossa taas paikkoja taas enempää, että... No, jännä nähdä, että minkälainen kolmannesta matsista tulee. Siihen mennään kuitenkin hetki. Voitaisiin puhua vähän, mitä muuta tässä ympärillä tapahtuu ennen kuin lähdetään powerbreakillä. Tässä kausien playereita mennään vauhdikkaasti, niin konsolilätkästä tapahtuu kuitenkin muutakin. Kyllä vaan. ECL ruvetaan pian pelaamaan. Kyllä. Ja itse asiassa ilmoittautumiset on ECL:n käynnissä tällä hetkellä. Muistaako aivan väärin, että 3 korkeimman sarjatason ilmoittautuminen sulkeutuu huomenna? Joo. Eli kipin kapin.
Jos tuntee kyllä pistä sydämessä sitten chatin puolella katsomassa, niin ettei sitä ilmoittautumista vielä viimeistelty, niin sinne vaan Sportsgamerin sivulle kipin kapin ja se ilmoittautuminen tekemään kahden alimman sarjatason suhteen. Taisi olla vielä, oliko viikko lisää ilmoittautumisaikaa, kahden... että siinä ei ihan niin hätää, mutta kyllä sitä joukkuetta pitää rupea kasamaan, jos ei se jo pikkuhiljaa kasassa ole niinkään liikaa. No joo, siinä on ainakin... Vähän kannattaisi ainakin reenata ennen kuin tuota kausi alkaa. Ja siellä on todella, muistaakseni mitä noit katselin, niin tuntui, että olisiko ollut parikymmentä joukkoa. Ketä ei vielä tuosta kolmelta korkeimmalta sarjatasolta ilmoittautunut mukaan. Että aika mukavasti on porukkaa messissä. Noniin, ja sitten taas niin tota... Sitten taas 20. päivä, kun menee ilmoittautumiset kiinni Neossa ja Koressa, niin siellä on sitten vähän erilaisia pelejä tarjolla. Et Neo on kaikille ilmainen liiga ja sinne pääsee kaikki uudet joukkueet ilmoittautumaan. Et jos joku, ketä tuntee olonsa siltä, että haluaa osallistua 6-6 turnauksiin, niin siellä sitä olisi tarjolla. 20.4. loppuu ilmoittautumiset. Juurikin näin. Hyviä pelejä tarjolla. Ja tosiaan, jos käydään vähän viime kauteen peilaten, että minkälaista, jos puhutaan joukkueista ja yleensäkin sarjatasoista, niin tohtorita tosiaan voitti Pro, ja kuten mainitsitkin, lähtee nyt sitten elitekaudelle ensi kauteen. Ja sitten taas vuorostaan Gunners pelasi Litessä, ja siellä nousi aina hienosti pronssille. No. Joten siinä tietyllä tavalla hyvät edustajat omista sarjatasoistaan myös. Minkin vähän antamaan kuvaa, että mistä puhutaan. Ja molemmat sarjanousijoita tällä hetkellä, että mitä nähdään ruudussa. Ei se nyt selkeästikään mikään ihan mahdoton se kahden sarjatason ero ainakaan näin nousijoiden näkökulmasta, mitä ollaan nähnyt tänään. Kyllä, se on ihan totta. Tosiaan hetken powerbreak kuitenkin tähän väliin otetaan, ja kohta lähdetään Iiro sitten kolmatta matsia kohti. Nähdään, että pystyykö vielä Gunners nousee taistelemaan tästä ottelusarjasta, vai viekö sen tohtorit suoraan 3-0, mutta nyt otetaan kuitenkin hetki happea ja sitten palataan kolmannen matsin. No niin, pieni happi, niin sanotusti tauko vietetty ja tästä sitten kolmatta matsia kohti. Tohtorit tosiaan ottaa ottelusarjaa 2-0. Ensimmäinen matsi 0-1, tai 1-0 voitto, seuraavasta 3-2. Niin sanotusti voisi sanoa, että Gunners nousi taistelemaan. Siinä ruudussa tosiaan ei siellä ne ilmoittautusarjat, mistä äsken puhuttiin, mutta jos virittäydytään jo kolmanteen matsia kohti, niin mitä sä Iiro veikkaat? Vieläkö nousee Gunners taistelemaan tästä ottelusarjasta? Eihän se sarjan katkaiseminen tietysti koskaan mikään helpoin hommaa, että tietysti kahden matsin jälkeen niin tohtoreilla varmastikin on aika kova itseluottamus jo, että tulee homman hoitamaan ja katsotaan, että kuitenkin mun mielestä osa matseista on ollut aika hiuskarvan varassa, että jos se turha itseluottamus vähän niin kuin toi lisää huolimattomuutta, niin uskon, että Gunners kyllä maaleja tulee tekemään. Se on ihan totta. Tästä päästään kuitenkin sitten suoraan kolmatta matsia kohti ensimmäinen erä käynnissä. Siitä pari minuuttia pelattu. Gunners tosiaan valkoisissa pelaa alaspäin, kun sitten taas tohtorit mustissa. Niin on Ristimäki kiekossa. Ristimäki, joka parisen maalia jo tänään painanut. Kun sieltä Harvi yrittää pikku kikkaa etukulmasta, mutta tällä kertaa se ei makselle. Dominointi viivalla kiekossa, Ojala siellä venaamassa. Lappa pystyssä, sinne kyllä kiekko saadaan, mutta saman tien lähdetään sitten eteenpäin toimittamaan. Pikku pyöräykset Harlovinen sinne kulmaukseen. Ei nouse kuitenkaan siitä käsi. Vaikka siellä käy Harlovikin kertalleen polvilla, Ojala takas Harloville, Harlov odottaa, hakee sitä tilaa, hakee Ristimäelle syöttö, mutta tällä kertaa se syöttö lipeää käsistä, ja niinpä sitten Lotisemän kautta päästään sitä hyökkäystä rakentamaan, se on tuo sen aina alueelle, aina vielä tohtoreille päätyy, mutta eipä siitä sen enempää ainakaan vielä saada aikaan, kiekko kyllä pyörii, mutta lopulta Dillinger pelaa Ristimäelle, ja nyt pääsee sitten vuorostaan taas tohtoritkin hyökkäämään, 3-3, Harlovia, mistä se sinne oikein uppoa. Jostain se nyt livahtaa ja sitä myöten tohtorit 1-0 johtoon. Joo, tää oli varmaan pahinta, mitä voi Gunnersille käydä, että heti tähän ensimmäisen erään alkupätkään niin käy tohtorit räpsäsemässä johtoasema itselleen, sarja kuitenkin katkolla, niin vaikea tilanne.
siitä se vaan etukulmasta sinne holahtaa. Ja sitä myöten tosiaan tohtorit yhteen olla johtaja. Kyllä tässä nimenomaan sitä kauhein tilanne kyllä Gunnersin kannalta. Nyt joudutaan taas lähteä pelaamaan takaa jo asemasta, ja se ei kyllä missään nimessä ole tässä pelissä se helpoin rasta. Joo, ja se tietysti tähän heti eka erä alkuun 3-2 hyökkäys omiin, ja varmaan ehkä osittain tietysti lähdetty ottamaan toki riskejä, koska onhan niitä maaleja ei pakko saada, ja se johtoasema jossain kohtaa tätä ottelusarjaa saatava, jos meinaa tämän ylipäätänsä voittaa. Kyllä, tosin pakko sanoa Gunnersin, että kyllä sillä omalla pelilläkin viime matsissa teki se kuitenkin 2 maalia. Okei, taas hävittyy sillä yhdellä maalilla, kun sieltä tulee seuraava. Se on dominoilta hyvä veto, eikä se kyllä kaukaa tai käy. Mutta lopulta Flexia kautta sen katsomon puoleen, joten aloitus sitten kuitenkin aina Gunnersin päätyy. Et ei tässä nyt välttämättä ihan täysin Gunnersin tarvitsisi pyörää keksiä uudestaan. Kyllähän se peli osittain näytti jo viime matissakin hyvältä, ja sekin oli taas se yhden maalin peli. Joten toivottavasti nyt ei ihan täysin lähde avaamaan sitä omaa puolustusta, joka ei lähde ihan hurluttelemaan tässä pelissä. Ei, kyllä niin kuin tavallaan heidän aseillaan niin parhaana päivänä kyllä pystytään tohtoritkin kaatamaan, en niin kuin epäile sitä hetkeäkään, mutta jotenkin tuntuu siltä, että tohtorit vaan puskee eteenpäin ja tekee tarvittavat maalit ja hoitaa homman kotiin tällä hetkellä. No, sieltä tulee kuitenkin Gunners, hyvä veto. Ja taas ottaa Stammer siitä torjunnan. Fiksusti rauhassa pelaa tällä hetkellä, kuitenkin tohtorit on hyökkäyksiin lähden. Nyt joutuisi ottaa keskellä vauhtia vuorostaan Gunners. Jobets kiekassa, Aarons sille kääntää. Te keksii Aarons. No saa päästä sinivivasta yli vielä Tuosilla ja sieltä kiekon kautta pelaa siihen maalin eteen. Mutta sitten ei päästä saman tien vetoon, taas se siellä lipuu. Kyllä kiusallisen paljon se on kyllä lipunut siellä Stammerinkin selän takana välillä, mutta ei se maalina vaan aina noista tuntunut uppoavan. Ja näin taas selviää säikähdyksellä tohtori tommosestakin tilanteesta, kun sieltä tulee vuorostaan Ristimäki. Ajaa aina sitten maalin taakse, on kuitenkin John vastassa ja kyllä se Jaakko lopulta joutuu kauhasemaan kiekonan oman lapasen saalle. Ja sitä myötä peli katko. Joo, vähän odottavaiset fiilikset ainakin itsellä, että nyt tarvitsisi jonkunnäköistä suunnanmuutosta nähdä ja kirivaihetta pitäisi sytytellä hiljalleen. Tarvitsisi saada se tohtorit vähän nyt alakynttiin. Kyllä vaarallisia vetoja kyllä suhisee, mutta tällä kertaa Jaakko ottaa ne kiinni. Harlov saa vielä käännettyä hyökkäyksen sinne Dillinger. Ei pääse kuitenkaan kääntämään enää sinne Harloville. Ja niin Jobets kiekossa. Aaron sinne siihen keskelle. Näiltä tultaisiin kyllä toista laitaa pitkin, mutta eipä pääse tosta taas syöttöä virittelemään. Lopulta sen kuitenkin Gunner sieltä kääntää. Lotisova kiekossa pelaa sen maalin eteen. Onko se Aaron, joka siitä pääsee tälläämään, mutta suoraan pakkia kiintuille. Ja näin kääntyy taas hyökkäys. Ja noin tilanteet pitäisi kyllä saada vähän laadukkaampiin ratkaisuihin kuin mitä tuossa äsken nähtiin. Jos niitä tarjoillaan, niin Lottiseva pääsemässä taas karkuun, mutta kyllä pelaa loistavasti dominointi tuon. Ja vuorostaan hyökkää tohtorit. Joo, on tota noin, tohtorit kyllä niin on tällä hetkellä tätä hommaa dominoi, että selkeästi puolustaa tarkkaan ja se, että odottaa nyt ehkä enemmän sitä, että Gunners ottaisi sen. Ja sinne se uppo. Kyllä tässä niin vaikka on dominoinut, niin on nähty sitä, että kyllä se Gunners on nyt päässyt lähemmäs maaliin. Ja nyt se sitten palkitaan. Jos äsken pääsin sanomaan, että se on lipunut siellä maalilinjalla, mutta ei ole lipunut sisään. Nyt se lipuu. Ja sitä myöten Gunners tasoittaa yhteen. Ja mikä sen parempaa tämän matsin kannalta aivan tähän ensimmäisen erän loppusekunneille saadaan tasoitus Gunnersilta. Ja se kyllä varmasti herättää tätäkin matsia, missä kyllä vaarallisia tai vauhtia vaarallisia tilanteita on nähty ja taas tullaan vielä. 7 sekuntia jäljellä ja siellä ei ole maali, mutta kiekko sentään käy taas uudelleen siellä viivan toisella puolella. Joo, ja siinä nähtiin siinä maalissa niin aika nätti kulmapeli sieltä Gunnersilta. Et pari nopeita syöttöä ja sitten pelattiin siihen maali eteen ja sitten päästiin tuikkaamaan pelitasoihin. Et oli hyvin rakennettu nopea kuvio kyllä. Kyllä, ja kyllä tässä selkeästi syttyy Gunners, ja miksei syttyisikin. 7 sekuntia ensimmäistä erää pelaamatta, ja vielä kerätään kertaalleen kiekko tuomaan Ristimäki. Painaa sen Gunnersin päätyyn, mutta siitä ei sen enempää enää saada aikaan. Ensimmäinen erä pelattu, ja peliä jatketaan 1-1 tilanteessa. Aika jännittävä toinen erä saadaan tähän, että oli kyllä todella iso maali Gunnersilta, että mä
ehkä täällä niinku ollut itse vähän heittämässä jo sitä kirvestä sinne kaivoon, et ei, ei, ei Gunners nouse, mut nyt, nyt se on toisinpäin maalin peli, et nyt tarvii tehdä vaan yksi maali, et pääsee johtoasemaan. Niin, mun on pakko kuitenkin sanoa, että vaikka tietyllä tavalla, okei, tohtorit on ollut kyllä diskan päällä kaikissa noissa kahdessa aikaisemmissa matseissa, ne on ollut silti kuitenkin niitä yhden matsin pelejä, ja jotenkin tuntuu, että ehkä Gunnersiltakaan ei olla nähty ihan vielä kaikkea. Ei ole saanut ehkä sitä omaa peliään aivan rullaamaan, ja vähän paremmalla viimeistelyprosentilla niin tilanne voisi olla hippasin erilainen, mutta toisaalta se on sitä joukkueen laatua se viimeistelyprosenttikin, että mutta en vielä kirvestä olisi heittämässä kaivoon, vaikka aika selkä seinää vasten totta kai Gunners on. Ottelusarja 2-0 tappioasemassa, niin nyt vaaditaan niitä onnistumisia, mutta ensimmäinen erä oli varsinkin loistava heitä. Aika iso torjunnan otti siihen heti alkuun. Kyllä, juuri kun pääsin kehumasta, niin on siinä ollut pikkasen kylmää vettä, kun tosta olisi päästy sipasemaan tohtorien toimesta tämä 2-1. Tässä on kuitenkin nyt mahdollisuus siihen, että voitaisiin jopa ensimmäistä kertaa nähdä tässä ottelua ja ottelusarja sitten Gunners johtaisi, kun siitä pääsee harvastaisi kokeilemaan, mutta ei kyllä tällä kertaa soi. Arsika kuitenkin 18 maalia runkosarjassa onnistui kiskomaan, niin tänään on ollut ehkä vähän vaikeampaa maalinteossa. On joo, ja se että nyt tarvii jotenkin se peikko, maalinteon peikko kyllä kaataa, että mennään johtoasemaan ja sitten ruvetaan viemään hommaa sen jälkeen. Kyllä on Lotiseva sinne maalin takaa, syöttää sitten lainat takaisin Tuovilalle. Miten tästä pääsee nyt sitten väliin? Tohtorit pääseepä hyvinkin. Lillinger keskellä pelaa Harluville sinne vasempaan laitaan. Harlu ottaa vauhdin pois, pelaa takaisin Lillerille maalin taakse. Lillinger yrittää vanhanaikaista rystillä, mutta jakoi tuohon hereillä. Ja niinpä pelikatko. Pelikatko Gunnersi päätyy 16 minuuttia toista erää pelaamatta. Pian päästään kyllä tässä matsissa niin varmaan niin näkemään niitä hetkiä, että mihin te lähtee lopulta viemään. Tohtorit varmaan rupeaa hallitsemaan sitä kiekkoa enemmän ja tekee aika hieman maalit. Oi. Siinä kyllä nyt nukahtaa Gunnersin puolustus. Miten pääsee Dillinger kääntämään sieltä maalin takaa siihen maalin edustalle noin vapaaseen tilaan? Ja tosiaan kyllä Jaakolla ollut enää mitään tehtävissä. Niin vapaasti on Dillinger siinä maalin edustalla, eikä ketään mailla, ei ketään halmeilla. Joo, yllättävän yksikö pääsi siihen maalin eteen. Harlavi hyvin tiputtaa sitä kiekon, ja mihin ajaa toinen pakki? Ajaa aivan satanolla ohi siitä hyökkäystä, joka tulee siinä tolpalla vastaan ja saman tien soi omissa, ja näyttää kyllä tohtoreiden vaarallisuuden. Kyllä vaan, että siinä näytti, menikö taklaus ohi tai jotain muut vastaavaa, että kaveri kyllä tuli kyllä siellä aika liukkaasti sisään siihen maali eteen, ja noin yksi kun siihen pääsee, niin sitä tilaisuutta ei kyllä jättänyt käyttämättä. Ei missään nimessä. No ei se matsi ohi ole, Gunners taas vaan yhden maalin takaa jo asemassa, kun aloitus tohtoreiden päädystä. Aloitus voitto kuitenkin tohtoreille. Ojala lähtee sitä nostamaan ristimäkeä haetaan, ja sitten siellä on Harlovikin saman tien kyllä nyt sitten kurkkimassa. Jaha, sen kiekko sitä nappaa tosin Dillinger keskialueella. Hyvin vastassa. Lotiseva kuitenkin lopulta se kiekko riistää, niin saadaan sinne tohtoreiden päätyyn, mutta fiksusti pelaa kyllä Ojala. Kiekon kanssa hakee sitä keskeltä ristimäkeä, mutta sen verran monta Gunnersin pakkia, ettei tosta hyökkäystä pääse. Mutta hyvä kyllä ristimältä taas katko. Päästään hyökkäystä nostamaan, mutta eipä sen enempää tälläkään kertaa tuo, mutta hyvin kyllä tällä hetkellä katkomassa keskialueenkin puolelta koko ajan tohtori. On hyvin pelaaja se, että aika nopeasti kuitenkin se kuitti tuli sieltä, että johtoaseman otti taas ja taas joutuu Gunners sitä köyttä vetämään sinne omaan päätyyn. Et jotenkin vaan tuntuu, että se tässä on ollut tämän illan pelin henki, että Gunners on vaan piirun verran perässä. Se on ihan totta. Ja taas metsästetään sitä yhtä maalia. 10 minuuttia toista erää pelaamatta aloitus Gunnersin päädystä. Niitä aloitusvoiton Gunners kyllä sitten lopulta itse nappaa, kun se on kiekossa. Pelaisin laita Aarissa, mutta hitaasti lähtee kyllä nämä hyökkäykset. Siihen päästään nyt kerta toisensa jälkeen kyllä tohtorien toimesta väliin, kun tässäkin taas nopeasti kääntää dominointi aina sen Harvea kohti. Tulee sieltä itse taustalta, ajaa siihen maali eteen ja siitä ristimäelle kiekkoa. Ja sinnehän se pölähtää maalin perukoille tohtorit jo 3-1 johtoon. Se taitaa olla ristimäen kolmas, jos sen on väärin laskenut. Saattaa olla enemmänkin. Mutta on kyllä tänään
on kyllä tänään verkkoa pöllyttänyt. Teki 22 maalia runkosarjassa ja kyllä playereissa sama tahti jatkuu. Joo, siinä aika mielenkiintoisesti kahden kaverin keskeltä pääsi vetämään kiekon maaliin siinä. Että kyllä niin tuntuu olevan, että ei siinä oikein maalintekopaikkaa eikä jäkään vapaana, mutta jotenkin se vaan löysi se kiekko tiensä lapaan ja sen jälkeen kiekko oli maalissa. Kyllä, ja siinä on taas seuraava vaikeita paikkaa. Nyt on kyllä semmoinen hetki, että tästä pitää ehdottomasti Gunnersin selvitä. Ollaan kahden maalin takaa jo asemassa ja väittäisin, että jos tästä tohtorit kolmen maalin takaa etumatkalle pääsee, niin tämä sarja saattaa kyllä aika pitkälti ruveta olemaan siinä. Mutta kyllä se kiekko tällä hetkellä siellä, siitä saadaan toimittu sen tohtoreiden maaliin. Kyllä tosin taas mennään vaarallisesti siihen, harvi tuleekin kun kanssa sinne tärähtää etukulmasta tuikkaa sisään. Ai, kyllä se kylmää vettä vaan tällä hetkellä on Gunnersin niskaan. Ja nyt lähtee kyllä tohtorit pikkuhiljaa karkumatkalla. Joo, mun mielestä erittäin tiukkaa ollut tää homma. Ja se niin jotenkin pienestä kiinni, että kumpaan suuntaan ne maalit on mennyt. Ja tietysti tohtorithan on nyt hallinnut jokaista matsia tähän mennessä, mutta ei kuitenkaan semmoista selkeää dominanssia ole näyttäneet. On antanut Gunnersille joka matsiin mahdollisuudet kyllä taistella siitä voitosta, mutta loppupeleissä vaan tuntuu, että tohtorit on ollut se vahvempi on. Kyllä. 4,5 minuuttia toista erää pelaamatta. Tohtorit johtaa jo 4-1. Nyt vaaditaan kyllä aikamoista tason nostaa Gunnersilta, jos meinaa tässäkin matsissa yleensäkin vielä nousta taistelemaan. Samaan aikaan hetken. Jep. Ja Ristimäki siellä kiekossa. Aaros kuitenkin hyvin sieltä ajaa. Pääsee katkoon. Lotiseva kiekon kanssa. Tulee sinne alueelle. Mitä olin sanomassa? Nyt vaaditaan kyllä aikamoista tason nostoa. Sieltä tulee se ensimmäinen. Ottaa ehkä muutaman kimokeen, mutta kaikki lasketaan. 4-2. Vielä on tekemistä, mutta se on maali maalilta. Iira, maali maalilta. Kyllä vaan, ja siinä rupeaa nyt Gunnersin kaverit hommiin, että nyt otettiin työkintaat käsiin ja ruvetaan sitä köyt kiskomaan kohti himaa, että 4-2 viiva veto ja siitä ohjuri ja tolpakat kiekko sisään, että ollaan vähän niin kuin kaivannut tämmöistä likaisempaa maalia Gunnersilta, koska ei ole oikein kuitenkaan päässyt sinne keskustaa mun mielestä sitä peliä tekemään, niin maalipaikkoja itselleen rakentaa. Vielä kun tähän toiseen erään loppuun saisi vielä yhden maalin takaisin, mutta lähdettäisiin viimeistä erää kohti, niin se olisi kyllä varmasti unelma Gunnersille. Siihen on vielä aikaa, kun vähän päälle minuutista jäljellä. Sieltä pääsee nyt sitten Tuovila, ja sieltä tullaan, ja kyllä, sinne uppoaa vihdoin ne yksiläpihyökkäyksetkin Gunnersilta rupeaa puremaan. Tuolle ei voisi Tammer mitään, ja näin on tullut kuin salama kirkkautta taivalta Gunnerskin yhden maalin päähän, kaventaa 3-4, ja jos vähän maalailin, että tämä ottelu saattaisi olla jo ohi, kun tohtorit pääsee kolmen maalin karkumatkalle, niin mitä vielä, Iiro? Mitä vielä? Joo, oli aika uskomaton tilanne, että siitä päästiin läpi ajoin, ja lisää tulee. Ei tule maaliin. Tuntuu, että Gunners on vähän semmoinen nurkkaajettu eläin nyt, että se on vaarallisimpaa silloin. Kyllä, 5 sekuntia jäljellä taas pyörii kiekko siellä maali edustalla. Ja Gunners tulee kyllä vimmatusti päälle sinne ajaa harras, mutta nyt tällä kertaa kyllä kello pelastaa tohtori tässä erässä ja näin. Yhden maalin takaa jo asemasta päästään sitten lopulta kuitenkin kolmatta erää kohti. Joo, jotenkin se tuntuu olevan, että nämä kaverit ei siitä yhden maalin välistä, niin ne ei pääse vaan eroon, että se on pakko olla. Yksi maali tohtoreilla edessä ja kolmas erä ja taas katsotaan, että riittääkö Gunnersin kiri. Joo, ja kyllä tuossa samanlaista peliä pystyy osoittamaan kuin mitä tuo toisen erän loppu on. Niin kyllä Gunnersilla on kaikki avaimet vaikka tämänkin matsin voittoon ja tästä ottelusarjasta taistelemiseen. Tosin, siinä on semmoinen kolikon kääntöpuoli kuitenkin. Aikamoista hurlumheitä toi oli, ja kyllä ollaan nähty, miten vaarallinen tohtoritkin on noissa vastahyökkäyksissä. On joo, että ei ole ihan hirveän montaa vastahyökkäystä kyllä Gunners tässä semmoista oikein selkeää ylivoimahyökkäystä kyllä koko ottelusarjassa antanut, ja niistä vähistä paikoista niin aika hyvällä prosentilla mun mielestä kyllä tohtorit on maaleja tehnyt, että se on myös semmoinen tie, että se on vähän kolikoheitto, että onko kiekko maalissa vai ei. Ja tästä lähdetään kolmatta erää kohti. Tosiaan
Tohtorit johtaa tätä ottelusarjaa jo 2-0. 3 voitolla etenee playereissa seuraavalle kierrokselle. Mutta Gunners oli kyllä toisen erän lopussa hurmoksessa. Riittääkö se hurmos, kun ollaan yhden maalin tappioasemalla? Ja kun täältä tulee sitten vuorostaan taas tohtorit. John kuitenkin hyvin vasta Jopetsikan kautta. Aina Aronsille sinne laittaa. Hyvin nousi sieltä John laidasta. Ajaa. Tiputtaa sinne Aronsille viivalle. Sieltä lähtee veto. Se siellä pelaajissa kimpoilee, mutta lopulta se on Harlovilla. Ja sieltä mennään jo toiseen päätyyn. Ja se on niin vaarattoman näköistä, kunnes se kiekko on siellä pömpelissä. Harlovi polkee kiekko kanssa ylös. Ja Ristimäki odottamassa sitä passia. Ja kun se sieltä tulee, niin ei sitä kyllä nokka tuhise. Ristimäki tuntuu kyllä onnistuva joka paikasta ja joka kerta. Ja tällä kertaa on kyllä kaunis maali. Joo, siinä katteli, että 3 kaverilla rupesi pelaamaan Gunners aika syvää siellä hyökkäyspäädyssä. Ja tietysti pakko ottaa vähän riskejä, että saa vähän tehoja ulos itseltään, mutta niin vain. 3-2 ilivoiman hyökkäys oman päätyyn ja heti soi, että kyllä se tohtorit vaan ottaa, mitä annettavissa on. Juuri kun päästiin puhumassa siitä, että jos sitä omaa peliä avaa, niin tohtorit ylivoiman hyökkäykset on kyllä ollut murhaavan tehokkaita, kun niihin on päästy. Ja siinähän se saman tien nähdään, ja taas tullaan sieltä Dillinger. Ei saa kuitenkaan sitä kunnan osumakiekkoa, niinpä pääsee Gunners väliin, ja taas ollaan 2 maalin takaa jo asemassa, 15 minuuttia 3 erää jäljellä, ja jostain on pakko ne kaivaa, jos meinataan vielä näissä EHK-SM, missä taistella jatkosta. Tarvonen kiekosta tiputaan Jovetsille, mutta Harlovi lopulta on ne puolustustehtävissä. Kiekko kuitenkin lopulta Gunnersille, ja omasta päivästä lähdetään rakentamaan. Mutta eipä tässäkään kyllä sen enempää taas saada. Mennään toiseen päähän. Ristimäki tulee hakemaan Harlovista toisesta alosta. Hyvä veto sieltä ja lähtee. Kyllä se maali tuli vielä takaisin Plexistä kimpoilee. Dillinger kiekossa hakee sitä vapaata tilaa. 0 kulmasta veto Ristimäeltä. Ja vielä on kiekko pelattavana. Jopetsi kautta keskeltä. Aros painaa sitä sitten taas oikealta laita kyllä vauhdikkaasti. Tuo kiekon Ojaha taustalta. Veto lähtee ohi menee. Kun Ojalalla kiekko. 10 minuuttia vähän päälle, 3 erää pelaamatta. Ja nyt mennään kyllä Iro päädystä päätyy. Joo, tähän pistettiin oikein kunnolla vauhdit käymään sen jälkeen, kun Gunners nousi siihen toisen erän lopussa siihen maalin päähän. Että ei oikein ehkä pelata enää, että miten siinä sitten käy, että tuleeko maali mihin päätyy. Kyllä, nyt pääsee tuossa Harlovin, siellä Dillingerin kanssa kahdesta. Päättää vetää jakolla. Hanska heilattaa, ja sitä myötä vielä lukema pysyy 3-5. Hyvin nopeasti yrittää sitä kyllä Gunners kääntää. Ojaha tulee sieltä viivasta yli. Pelaa aina Aronsille. Arons ajetaan kuitenkin aivan pystyyn. Ja nyt pääsee sitten vuorostaan kääntämään hyökkäystä tohtorit. Harlovi keskeltä tiputtaa Dillinger sinne toiseen aaltoon. Dillinger hakee sieltä Tominoinille vielä. Mutta Tominointi tällä kertaa kyllä vähän pehmonen veto tai nosto rystyllä. Arons tulee kuitenkin toista laittaa pitkään. Nyt mennään kyllä vauhdikkaasti päädystä päätyyn. Tominointi, hyvä kääntö, nyt tulee 4-4 vastaan, ja kyllä sieltä takatolpalta Ojala löytyy, on nyt sitten hyökkäys tehtävissä, ja nyt kyllä sitten vähän hajoaa noin roolitukset tohtoreiden puolella, mutta vaarallisia tilanteita saadaan kyllä silleenkin aikaan, sinne haetaan taas sitä kiekkoa maali eteen, siellä on yksi toinen sörkkimassa pelikatko, mutta kiekko ei ole maalissa, 3 erää vähän alla ja vajaa 5 minuuttia pelaamatta, kun tohtorit tosiaan 5-3 johdossa. Joo, ja mä veikkaan, että tohtorit tykkää kyllä tässä tällä hetkellä pelata, että siinä kohtaa, kun kaverit aloittaa tuommoisen maalintekokisan tässä kohtaa, niin kuitenkin pidän heitä pianoisena ennakkosuosikkina siinä, että ruvetaan hyökkäämään uudot auki, niin ennemmin tai myöhemmin tohtorit varmaan sen kisan voittaa. Se on kyllä ihan totta, mutta eipä tässä oikeastaan Gunners muutakaan tällä hetkellä voi. 3 minuuttia turnauksen päättymiseen, 2 maalia on jostain vaan pakkaivaa. Ja taas tullaan sinne tohtoreille päätyy. Siellä on hyvin lotisiva ensimmäisenä. Hyvin kääntää siihen maaliin, mutta siitä ottaa Stammer taas yhden torjunnan lisää. Nyt vuodesta Harlovia toisessa päässä. Harlov, Ristimäki, Dillinger pääsee sitten kulmalta kokeilemaan. Kääntää ja seuraavallekin. Harlovi kerää sieltä romuseen ja pääsee takaisin pystyyn. Ei se kuitenkaan kiekko itsellä, vaan se on Arsilla. Ja näin tulee taas vuorostaan Gunners. Polkee siitä ohi ja sinne tullaan maalin kulmalla, mutta Stammer se kiekon itselleen liima ainakin hetkeksi nopeasti pelin. Ja taas mennään 57 sekuntia jäljellä. Nyt pitää pikkuhiljaa saada Gunnersin kiekkoa. Ei auta siitä, että Harlovi ja Ristimäki pyörii tuolla kulmauksessa. Dillinger maalin takana. Nytkö pääsee sitten vuorostaan taas Gunnerskin kiekkoon kyllä pääsee. Missä vaiheessa otetaan sitten maalivähti ja maalitava? Otetaanko ollenkaan? 40 sekuntia jäljellä. Tohtorit johtaa 5-3. Tähänkö tämä nyt sitten kuitenkin katkeamassa tämä ottelusarja? Ja sinne Jaakolle kiekkoa
Johnille nopeasti se peliin. Miten saadaan sitä hyökkäystä käyntiin, kun lotisevalla kiekko. John nousee sieltä kiekon kanssa, hakee sieltä toisesta aallosta, haetaan aika viivalta asti. Nyt on lotisevan paikka, ei lähde vetto, ei lähde vetto, ja niin pääsee vuorosta taas kääntämään. Tohtorit, sieltä tulee dominointi, on jo yhden maalin tänään tehnyt. Mutta ei lähde sitten taas suoraan vaan vetämään, pelaa niitä sekuntia pois, 10 sekuntia jäljellä, ja kyllä se pahasti näyttää siltä, että tohtorit ottaa tästä ottelusarjasta 3-0 voitto, kun Harlovi vielä kertaalleen hyökkäyksessä odottelee sieltä Ristimäkeä kumppaneita, pelaa ajan pois, ja se on siinä. Tohtorit 5-3 ottaa tästä kolmannestakin matsista voiton, ja näin 3-0 ottelusarja voiton etenee playereiden seuraavalle kierrokselle, ja lähettää Gunners HC kotimatkalle. Joo, oli ehdottomasti tämä kolmas ottelu näistä oli kyllä viihdyttävin, etenkin sen myötä, kun Gunners tuossa toisen erän lopulla niin teki ne muutamat pikamaalit ja vähän herätteli hommaa eloon. Et jotenkin tuntuu, että se sarja ensimmäinen ottelu vähän tunnusteltiin ja se päättyi se 1-0. Et siinä ei ihan hirveästi kerrottavaa siitä matsista jäänyt. Ja toinen matsi taas maalin peli, oliko se 3-2, miten se päättyi. Ja siinä vähän niin kuin oli iloisempaa peliä jo, mutta tässä kolmannessa mentiin jo urut auki kyllä. Kyllä. Pakko sanoa, että Gunnersilta ehdottomasti nousujohteinen suoritus läpi ottelusarjan. Ei varmasti paljon lämmitä tällä hetkellä 3-0 pataan ja EHGSM 2023 loppuu tähän. Mutta joka tapauksessa paljon positiivista heidänkin pelaamisessaan. Ja ei hävinnyt huonoille, sanotaanko näin. Ei hävinnyt, ja tarvii mun mielestä se, että tässä nyt pelasi kaksi joukkuetta, ja mun mielestä ei Gunners ainakaan pelannut niin sanotusti väärässä sarjassa. Että kyllä tässä ihan joutui pelaamaan kunnolla tohtorit, ja se että oli hyvä ja kilpailullinen ottelupari. Ei ollut mitään semmoista, että olisi kavereiden ylijuostu niin sanotusti. Joo, ehkä enemmän se Gunnersilla, mitä itse teidän mietittäen, on se, että jos olisi pystytty ensimmäisessä matsissa jo haastamaan tai pelaamaan samalla rohkeudella kuin mitä kolmannessa matsissa. Totta kai ne on eri asiat yleensäkään, ottelusarjan tilanne painaa varmasti päälle, mutta tietyllä tavalla löytyy enemmän sitä rohkeutta tehdä ratkaisuja, löytyy myös tietyllä tavalla laajuutta, ei ajettu samanlaisiin sumppuihin, niin se ensimmäinenkin matsi olisi voinut olla ihan erilainen. Totta kai tohtoreilla oli pakko myöntää se, että oli sitä hyökkäysalueen aikaa, taisi olla joka peleissä huomattavasti enemmän, joten ei se tulos ollut väärä, mutta tämä olisi voinut olla vähän erilainen ottelusarja. Joo, ja kyllä siinä tietynlainen altavastaajakiekko siinä niin kuin Gunnersin pelissä, niissä kahdessa ensimmäisessä pelissä paistoi, että lähdettiin vähän kuitenkin kumartelemaan isompaa ja puolustettiin ehkä vähän enemmän, pelattiin oman päin kautta ja sitä kautta annettiin puolet enemmän vetoja ja puolet enemmän hyökkäysalueaikaa vastustajalle ja toisin sanoen puolet enemmän mahdollisuuksia kaverille sen matsin voittamiseen. Et ne, esimerkiksi siinä ensimmäisessä matsissa niin Gunnersilla oli pari maalipaikkaa, mistä olisi se maali voinut tehdä ja ne oli tosi isoja paikkoja, mutta ei vaan tällä kertaa ollut onni myöden. Juurikin näin. Sitten jos vähän tohtoreiden pelaamiseen kiinni, no voidaan käydä tästä itse seuraava lähetys välissä, eli huomennahan siis jatketaan 19.45 Sportsgamerin kanavalla, sillä Julius sun kanssa täällä äänessä, kun Realtice kohtaa Bia Brown, ja tosta on kyllä varmasti viihdyttävä ottelusarja odotettavissa. Joo, siinä on aika mielenkiintoinen asetelma, että siinä on Eliten puolivälieräjoukkue ja Proon puolivälieräjoukkue, ja siidit menee tällä kertaa niin päin, että Bia Pro oli korkeammalla Proon puolivälieräjoukkueena, että saas nähdä, onko voimasuhteet samannäköiset huomenna, kun lähdetään kamppailemaan voitosta. Niin, se on jännä nähdä. Toisaalta mikä siitä tekee oikeasti mielenkiintoisen on se, että jos ne menee niin kuin voisi ehkä itse omalla paperilla laittaa ne voimasuhteet, niin se voi hyvin sekoittaa sitä playerikaaviota, kun mitä pidemmälle mennään, kun ne siidit on tuossa järjestyksessä. Mutta se on ehkä jotain, mitä te saatte Juliuksen kanssa käydä huomenna läpi ja mitä aikana, että mitä playerikaavio tuo tullessaan. Mutta ehkä sen verran vielä tuohon tohtoreidenkin pelaamiseen käyn kiinni, kun laitetaan lähetystä purkkiin, että ehkä jätti kuitenkin tohtoreilta, vaikka 3-0, niin ei kerro nyt koko totuutta. Jätti ehkä vielä vähän odottamaan. Ja jotain, Mitä pitäisi näyttää, jos meinaa noita varsinkin elitejengiä vastaan pärjätä näissä playerissa.
peli oli kliinistä ja tehtiin paikoista maalit ja oltiin parempia. Ja... Mutta ei siinä jotenkin ne, kuitenkin Gunners ja Tohtorit tuossa pelissä niin näytti aika samanlaisilta kuitenkin. Että ei ollut ihan hirveästi eroavaisuuksia, ei semmoista niinku persoonallisuutta, voiko niin sanoa, niin siinä pelissä näkynyt. Joo, mutta kyllä niin kuin, kun nähtiin ne muutamatkin hetket, totta kai tohtorit pakko, niin kuin sanoitkin hyvin, että löytyy sitä kliinisyyttäkin tietyllä tavalla, että kun saa sen ketsupipurkin sitten auki, niin sitten kyllä niin kuin, sit kolisee siellä vastustajan verkossa. Mutta sitten jäädään nyt ehkä sitten jatkoplayerikierrokselle vähän näkymään, että koska se ketsupipurkki sitten kunnolla aukeaa, että sitten mennään. Mutta Joo, se on hyvä vähän haastaa tässä, niin sitten ensi kerralla kun tulee lähetykseen, niin tulee sitten näyttämään meille, että taas, just näin, just taas näin. On juteltu ihan sekaviin siellä lähetyksessä. Just näin. No tästä voidaan syöksyä suoraan Twitteriin. Iiro, viimeiset mietteet illan matsista ennen kuin pistetään homma nimisestä purkkiin. Hyvät matsit, hyvät joukkueet, tiukat pelit, maalin pelit. Olisi voinut loppupeleissä kuitenkin jokainen matsi. Viimeinen nyt ehkä oli eniten tohtori Heini, että siinä ei sinänsä Gunnersilla ollut niin suuria mahdollisuuksia, vaikka tasotti sen peli yhteen, mutta sen jälkeen se homma lähti valumaan pois käsistä. Mutta pelit numero 1 ja 2, niin niistä olisi peli voitu viedä jatkoajalle mun mielestä, ja jatkoaika aina oma tarinansa, mutta tänä vuonna ei ollut Gunnersin aika, että tohtorit näyttää seuraavalla kierroksella, että onko tohtoreiden aika. Juuri näin. Jännä nähdä, mihin playerikaavio, minkälaisia matseja se tuo. Kiitos Iiro tästä illasta. Ruvetaan laittamaan niin sanotusti lähetystä purkkiin. Tosiaan EHK SM 2023 jatkuu huomenna 19.45 taas samalta kanavalta. Jos et ole vielä käynyt laittamassa Sports Gameria seurantaa tuolla sosiaalisten medioiden puolella, käykää ihmeessä niin Twitterissä, Instagramissa, niin tiedätte, koska niitä matseja tulee. Ja mitä kaikkea muuta konsolilätkän ympärille keksitään. Mutta sen pidemmittä puheitta, kiitos tästä illasta, hyvät keskiviikkojen jatkot ja moi. Kiitos.